sä tunnitse muistissa? Voitko sä mun koneella sen tarkastaa? Joo, ja se on se I. Ahman. Niin, ja salasana. Joo, joo, muista. Mutta että ne muistaa ne salasanansa, koska sitten me tarvitsemme huomioon. Paljonko se kello? Eli varsinaisia pekkikarhu, Seppo, kello alkaa olla pykälässä, joten aloitetaan Iisalmen kaupunginvaltuuston kokous. Ja tässä nyt heti aluksi haluan vielä mainita sen verran, että meillähän on se jouluruoka sitten tämän kokouksen jälkeen noin 19.30 ja tuonne 20, riippuu miten meillä tämä kokous vennyy. Mutta jos ei keritä siihen, sanotaan vaille 8 asti, niin käydään syömässä ja jatketaan kokousta sen jälkeen. Täällä. Joo, kun tässä lapussa ei ollut sitä ilmoitusta, mutta muistaakseni viime kerralla siitä jo mainitsin tässä lopuksini. Mutta aloitellaanpas kokous ja suoritetaan nimenhuuto. Eestilä Markku, Eronen Tuomo, Haanketo Olavi, Hartikainen Seppo, Haukka Hannu, Hirvonen Aki, Itkonen Prilli Teija, Karhu Petri, Karhu Tiina, Kauppinen Kyösti, Kauppinen Sanna, Kekkonen Anne, Knuutinen Seppo, Korolainen Kauko, Kuosmanen Jouko poissa, varalla Rautio Markku, Kyyriäinen Marko, Liukkonen Tiina Liisa, Martikainen Senni, Mäkäräinen Jarmo, Niva Kirsi, Partanen Jarkko, Partanen Kalevi, Peltola Kari, Pietikäinen Jukka, Pirhonen Pekka, Pirkkalainen Riikka poissa, varalla Kärkkäinen Kari, Pitkänen Pertti, Pulkka Juho, Puurunen Kirsti, Puustinen Elina, Pöyhönen Arttu, Riihola Kari poissa, varalla Kartimo Kröker Susanna, Roponen Anne, Ryhänen Esko, Ryhänen Jukka, Rönkkö Heikki, Rönkkö Jani, Rönkkö Kullervo, Tikkanen Ensio, Toppinen Jouni, Tossavainen Jouko, Väänänen Juhani, Ooman Kati. Paikalla. Eli oli vielä sitten se Pirkkalainen poissa. Eli varsinaisia valtuutettuja paikalla oli 40 ja varalla 3. Kuosmasen Joukon tilalla Markku Rautio, Riiholan Karin tilalla Kartimo Kröker Susanna ja Riikka Pirkkalaisen tilalla Kärkkäinen Kari. Joten todettaneen kokous laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi todettu. Ja sitten valitaan pöytäkirjan tarkastajat. Ja jos teille sopii, että vähän vaihdellaan näitä, eli varsinaisia olisi Petri Karhu ja Seppo Knuutinen ovat paikalla. Ja varalla olisi Anne Kekkonen ja Sanna Kauppinen, johtuen siitä, että pöytäkirjan tarkastajat ovat myös äänten laskijoina, mutta kun nämä kaksi henkilöä ovat itse niissä vaaleissa mukana, niin ei ole korrekti, että he laskevat omia ääniään tai listojen ääniä. Joten pöytäkirjan tarkastajat ja varatarkastajat valittu. Ja päätetään pykälä 143. Mennään pykälään 144, katsaus ajankohtaisiin ja tuleviin asioihin. Ja kaupunginjohtaja, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä nyt alkanut, tai puoli vuotta sitten alkanut valtuustokausi tuon kuntatalouden osalta menee meille ihan hyvin, eli nyt näyttää siltä, mitä tuossa jo noin kuukausi kaksi sitten ennakoitiin, että meillä tulee reipas 1 000 000 euroa ylijäämää tältä kuluvalta vuodelta, mikä on tietysti hieno asia. Mehän lähdettiin talousarviossa 2 000 000 euron alijäämäisellä talousarviolla silloin vuosi sitten liikkeelle, ja nyt sitten tämä toteuma näyttää hyvältä, eli meidän verotulokehitys on kaikkinensa ollut hyvä kuluneena vuonna, ja se tietysti on ihan hyvä lähtökohta tuolle ensi vuodelle.
Tämä samalla on sitten 9. ylijäämäinen tilinpäätös, mitä Iisalmen kaupunki tässä on tehnyt, että meillä on tässä tämmöinen hieno vuosijono nyt päällä, ja toivotaan, että tuossa ensi vuonna sitten sama tahti jatkuu, mutta talousarviohan me käsitellään tässä hetken päästä sitten kokouksessa. Toinen asia, mikä on tässä hyvä todeta, niin tuo meidän syntyvyyshän näytti alkuvuonna ihan selkeästi, että tulisi hivenen kasvua. Se tässä loppuvuoden aikana on hivenen rauhoittunut, ja nyt näyttää siltä, että liikutaan siellä noin 150 lapsen tietämillä. Meillähän tässä pari vuotta on menty siellä 146-147 vauvan kieppeillä, että ihan pientä lisäystä voi tulla, mutta aika lailla ollaan vuosien 19 ja 20 tasossa nyt näillä näkymin. Eli tuossa viikon 48 alkupuolella oli syntynyt 142 vauvaa, ja tilanne nyt näyttää siltä, että tosiaankin ollaan suurin piirtein edellisvuosien tasolla. Kolmas asia, mikä on tässä hyvä todeta, niin tuossa reilu viikko sitten tuli tieto, että tuo meidän Koljonviran kaava, josta on tehty valitus, niin se on hallinto-oikeudessa nyt sitten hylätty. Eli tämä meidän nyt kauppapaikkoja koskeva kaava näyttää siltä osin nyt erittäin hyvältä. Eli toivottavasti kesällä nämä hankkeet jo lähtisivät sitten liikkeelle sillä alueella. Ja me saataisiin tuota kaupallista vetovoimaa kehitettyä siinä hyvin sitten tulevien vuosien aikana. Puheenjohtaja, tässä näin lyhyesti. Kiitoksia. Avaan keskustelun ja ei puheenvuoropyyntöjä, päätän keskustelun ja päätetään pykälä 144. Mennään pykälään 145, Ylä-Savon sote-kuntayhtymän palvelusopimus vuodelle 2022. Avaan keskustelun ja Teija Itkonen Prilli. Joo, selvä. Eli Teija Itkonen Prilli jäävää itsensä. No niin, jatketaanpa. Eli tuleeko puheenvuoroja? Ei puheenvuoropyyntejä, joten päätän keskustelun ja hyväksytään kaupunginhallituksen päätösesitys. Ja Teija tulee paikoille. Mennään pykälään 146, Iisalmen kaupungin poistosuunnitelma. Avaan keskustelun. Kirsti Puurunen, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja, itse tähän poistosuunnitelmaan minulla ei ole mitään huomautettavaa, mutta sen liitteenä oleva lausunto, jota en katsoisi olevan, että se ei ole verkkojulkinen, koska se on tuolla julkisella puolella se lausunto, ei verkkojulkisena. Jos kaupunki pyytää jostakin lausunnon ja sen sisällössä ei ole mitään sellaista, mikä estää sen julkistamista, niin se minun mielestä pitäisi julkistaa siellä Iisalmen kaupungin nettisivulla myös. Oliko se tämä KPMG? KPMG:n lausunto. Joo. Siitä on kysymys. Joo. Hoidatko sen? Joo, voidaan katsoa sitä. Kiitoksia. Ja ei muita puheenvuoropyyntejä, päätän keskustelun ja hyväksytään kaupunginhallituksen päätösesitys. Mennään pykälään 147. Iisalmen kaupungin talous- ja toimintasuunnitelma 2022-2024. Ja Teija Itkonen Prilli, ole hyvä. Joo. Eli Teija Itkonen Prilli jäävää itsensä taas. Noniin. Joo. Ja nyt varmaan kaupunginjohtaja haluaa muutaman sanan sen, jonka jälkeen talousjohtaja Suomalainen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä meidän ensi vuoden talousarvioesitys on hivenen alijäämäinen, eli noin 1,7 miljoonaa euroa alijäämäinen, eli suurin piirtein samalla tasolla kun tähän vuoteen lähdettiin. Tämä tietysti ei mikään tavoitetila ole, mutta
tämä meidän talousarvio on laskettu varovaisuuden periaatteella ja toivotaan, että toteuma sitten olisi kuitenkin parempi. Ainakin siihen lähtökohtaisesti voi olla ihan hyviä mahdollisuuksia. Toki tätä talousarvion valmistelua nyt on leimannut tämä COVID-viruksen vaikutukset, ja edelleen näyttää, että tässä joudutaan asian suhteen olemaan hyvinkin herkällä. Ja toinen iso asia, mikä tässä tulee, niin on tämä hyvinvointialueiden mukanaan tuomat muutokset vuoden 2023 alusta lähtien. Nythän hyvinvointialueiden valmistelu on kovaa vauhtia siellä VATEssa menossa, ja hyvinvointialuetta koskevat vaalit ovat sitten tammikuussa, ja vuoden 2023 alusta lukien sitten tämä sosiaali- ja terveystoimen tehtävät sekä pelastustoimen tehtävät siirtyvät sitten sinne hyvinvointialueelle, ja tämä tietysti muuttaa sitten tätä koko meidän budjettiakin merkittävästi. Meillä toki tässä positiivista muutostakin on tulossa noin volyymin osalta, eli mehän otetaan vuoden 2023 alusta lähtien hoitoomme koko maakunnan lomituspalvelut, eli sieltä tulee noin reilun 10 miljoonan euron virta, että meillä budjetti ei ihan puolitu, mutta kuitenkin voi sanoa, että pienenee reilun kolmanneksen tämän hyvinvointialueuudistuksen johdosta. Tämä meidän ensi vuoden talousarvio on hyvin investointipainotteinen, niin kuin tiedetään, eli meillä on nämä isot hankkeet menossa, kaksi isoa koulua, Koljonvirta ja Mansikkaniemi, jotka sitten valmistuu ensi vuoden puolella, sekä uimahalli, eli tämä vuoden 2022 investointitaso on ollut koko ajan tiedossa, ja se taitaa olla Iisalmen kaupungin ennätyslukemia, että liikutaan nettona tuolla noin 26 miljoonan euron tasossa. Eli huima investointivuosi vielä ensi vuosi, ja myöskin seuraavat vuodet 2023 ja 2024 on kohtuullisen isoa, eli keskiarvona vuosina 2022-2026 liikutaan noin 16 miljoonan euron tasolla. Tässä varmasti sitten herää kysymys, että mikä on meidän kaupungin kestävä taso vastata tähän investointihaasteeseen, ja sen voi tietysti sanoa, että näin suuri se ei voi olla tulevina vuosina, mitä se nyt on, että varmaan tätä asiaa tässä seuraavien vuosien aikana joudutaan puntaroimaan, mutta lähtökohdat on nyt ollut sellaiset, että meidän on pakko nämä menossa olevat hankkeet hoitaa ja myöskin pitää tiettyä isoa investointitasoa lähivuodetkin päällä, eli näitä hankkeita on sen verran paljon. Meillä toiminnallisesti tänä vuonna oli merkittävä muutos tuo työllisyyden kuntakokeilu, joka on määräaikainen 2021-2023 tehtävä kehittämiskokeilu, ja nyt näillä näkymin näyttää siltä, että 2024 vuoden alusta tätä kuntakokeilua sitten laajennetaan koskemaan kaikkia kuntia, eli kunnille siirtyy sitten työllisyyden hoidon tehtävät tai kunnille tai yhteistoiminta-alueelle siirtyy työllisyyden hoidon vastuu kokonaisuudessa, ja näiden yhteistoiminta-alueiden suuruus määrittyy ainakin tämänhetkisen tiedon mukaan sellaisella lukemalla, että täytyy olla 20 000 työikäistä tai työllistä olemassa. Tällä hetkellä Iisalmessa näitä on reilut 9 000, ja jos me lasketaan koko Ylä-Savo yhteen, niin silloin me tämmöinen 20 000 juuri saadaan, ja katsotaan, miten tämä valmistelu tässä etenee, mutta tätä yhteistoiminta-aluettakin tässä varmasti ruvetaan nyt sitten lähivuosina pohtimaan, tai toinen vaihtoehto tietysti sitten on, että on tämmöinen maakunnallinen tai maakunnan kokoinen toimintamalli, mutta näitä varmaan nyt näissä kuntien keskinäisissä palavereissa tässä seuraavan vuoden kahden aikana aika laillakin mietitään. Meillähän kaupungissa on ollut tämmöinen hyvä markkinointityö menossa jo kuutisen vuotta, eli ollaan saatu hyvää palautetta tästä meidän brändityöstä ja myöskin menestystä noissa kuntamarkkinoinnin kisoissa, ja viimeisenä tuli ihan tämä ykkössijoitus näissä, ja me tätä markkinointityötä ollaan edelleen jatkamassa yhdessä meidän kumppaneiden kanssa. Näitähän oppilaitos- ja yrityskumppaneita on yhteensä noin 30. Eli tässä yhteinen tavoite on ollut koko ajan pitää tätä meidän aluetta esillä ja myöskin tätä työvoiman saatavuuden haastetta sillä lailla koettaa taklata. Tämä työvoiman saatavuus näyttää olevan yhä kasvava haaste kaikissa suomalaisissa kunnissa ja kaupungeissa, ja ainakin voidaan sanoa rehellisesti, että olemme kyllä olleet edelläkävijöitä tämän haasteen tunnistamisessa ja siinä, että näitä toimenpiteitä on tehty jo johdonmukaisesti se 6-7 vuotta tällä meidän alueella. Kokonaisuutena tosiaankin tässä tämä ensi vuosi on semmoinen viimeinen nykyisen kaltainen vuosi, ja 2023 on sitten haasteita monenlaista tulossa. On tämä hyvinvointialueuudistus ja toki nämä lomitusasiat, ja tietysti se, että miten kuntatalous sitten todellisuudessa
ja valtionosuudet, käyttäytyykö tämä hyvinvointialue tulee. Mehän tiedetään tällä hetkellä, että nämä vuodet 2023-2024 näyttää näissä alustavissa laskelmissa meille vielä ihan kohtuullista tilannetta, ja toivotaan, että tämä uudistus toteutuisi näin, mutta omat huolensa tässä ajassa tietysti on ja toivotaan parasta ja koitetaan pitää talous hallinnassa tasapainossa, eli tulopohjaa koitetaan vahvistaa ja pitää tuo menokehitys hallitulla tasolla, niin varmasti myös tulevina vuosina selvitään. Puheenjohtaja, tässä katsaus lyhyesti. Kiitoksia. Ja talousjohtaja Suomalainen. Hyvää iltaa kaikille. Käyn tässä nyt läpi talous- ja toimintasuunnitelman 2022-2024 pääasiat näin yleisellä tasolla. Ja mehän on tosiaan tällä kaupunginvaltuuston kokoonpanolla käsitelty näitä talous- ja toimintasuunnitelman ja talousarvion valmisteluperusteita niin syyskuun valtuustoseminaarissa ja sitten kuukausi sitten myöskin valtuuston seminaarissa. Ja käyn tosiaan nyt sitten pääkohdat läpi. No, yleinen taloudellinen kehitys, miltä maailma näyttää? Valtiovarainministeriö on ennustanut, että Suomen talous toipuu koronan aiheuttamasta iskusta nopeasti tämän loppuvuoden aikana ja alkuvuoden 2022 aikana. VM kuitenkin arvioi, että tämä kasvupyrähdys jää väliaikaiseksi. Ja tässä kalvolla on sitten esitetty nuo bruttokansantuotteen kasvuennusteet, eli tälle vuodelle VM arvioi noin 3,3% kasvua, ja vuonna 2022 tuo kasvuennuste on vähän vajaa 3%, ja vuodelle 2023 kasvu hidastuu tuonne 1,5% tuntumaan. En ole varma, esittelinkö teille jo seminaarissa tämän kalvon, tässä on aika paljon tekstiä, mutta minusta tämä on ihan mielenkiintoisella tavalla ilmastui tuolla valtiovarainministeriön taloudellisessa katsauksessa tältä syksyltä, eli tästä murroksesta, joka on tapahtumassa. Eli luen ihan lyhyesti tuon ensimmäisen kappaleen, voitte sitten lukea tuon lopun, jos haluatte. Eli kasvupyrähdyksen rinnalla niin Suomen kuin maailman taloudessa etenee rakenteellinen murros. Murros liittyy epidemian aikana koeteltuihin uusiin tapoihin kuluttaa ja tehdä työtä. Suomessa väestön vanheneminen ja työikäisen väestön määrän pieneneminen ovat olleet osa murrosta jo vuosikausia. Uutena voimakkaasti etenevänä tekijänä murrosta ajaa globaali uuden teknologian käyttöönotto ja tuotannon rakenteen muutos, jotka kumpuavat ilmastonmuutoksen sopeutumiseen ja sen torjumiseen liittyvistä kuluttajien muuttuvista valinnoista ja yritysten investoinneista. Ja sitten tuolla lopussa on vielä mainittu tämä osaavan työvoiman puute, joka näyttäytyy läpi Suomen tällä hetkellä. Samaan aikaan Suomessa on pitkäaikaista työttömyyttä niin täällä meillä Iisalmessa kuin koko Suomen tasolla. Ja toisaalta sitten on puute osaavasta työvoimasta tietyillä ammattialoilla. Eli tällainen rakenteellinen kohtaanto-ongelma on olemassa. Ja se on nyt nostettu systemaattisesti myöskin täällä valtiovarainministeriön katsauksissa ja ennusteissa. Se, miksi kerroin tässä näistä yleisistä ennusteista, niin on se, että täällä meilläkin paikallisesti talous mukailee tätä yleistä taloudellista kehitystä. Eli näiden ennusteiden valossa voidaan myös ajatella sitä, että miltä tämä Iisalmen tulevaisuus nyt sitten näyttää. No, tähän kalvolle on koottu nyt semmoisia hyviä myönteisiä asioita, joita tuossa jo kaupunginjohtajakin toi esille. Eli taloustilanne on tällä hetkellä vakaa ja lähtökohdat tulevaisuuteen ovat hyvät. Ja tämä vuosi toteutunee ylijäämäisenä. Palveluverkkoa uudistetaan voimakkaasti suunnitelmakaudella, eli meille valmistuu terveitä ja turvallisia kiinteistöjä kasvuun, oppimiseen, harrastamiseen ja kulttuuriin. Nämä muutamina mainitakseni. Sitten tietenkin on hyvä tuoda esiin tämä kääntöpuoli näille asioille. Eli mehän ollaan nyt käsittelemässä alijäämästä talousarviota ensi vuodelle. Eli alijäämäennuste on noin 1,7 miljoonaa. Ja varmasti sitten tuleva vuosi ja tuo
taloudellinen kehitys yleisesti ja verotulojen kertymä sitten ratkaisevat sen, että mikä se lopullinen tilanne sitten tulee olemaan, mutta tällä hetkellä ennusteet näyttävät tältä. Vuodet 2023 ja 2024 ovat tämän hetkisten tietojen perusteella niukasti ylijäämäisiä. Tuo ennustettu ylijäämä on kuitenkin pieni ja noihin laskelmiin sisältyy paljon epävarmuutta johtuen tästä hyvinvointialueuudistuksesta ja sen vaikutuksista verotulo- ja valtionosuuskertymiin. Ja meillä on raskas investointisuunnitelma vuosille 2022 ja 2026 näin talouden näkökulmasta, mutta jos edelliseltä kalvolta muistatte, niin kääntöpuoli on tietysti se, että palveluverkko uudistuu ja meille valmistuu uusia, terveitä, turvallisia kiinteistöjä tai sitten vanhoja saneerataan. Velkaantumiskehitys on nähtävissä tällä hetkellä johtuen siitä, että investointeja ei pystytä tulorahoituksella rahoittamaan, vaan ne rahoitetaan pääosin lainalla. Ja kuten tuossa jo mainitsin, niin hyvinvointialueuudistuksen muutokset ovat vielä osittain epäselviä, että minkälaisia ne taloudelliset vaikutukset ovat. Ja näkisin, että tässä vaiheessa vielä muutamienkin miljoonien eurojen erot eri laskelmissa niin ovat vielä ihan niin kuin todellisuutta. No, aluetalouden kehitysnäkymistä lyhyesti, eli väestörakenteen muutos on nähtävissä tällä hetkellä, ja tämä osaavan työvoiman saatavuushaaste myöskin, joka tuolla VM:kin omissa ennusteissaan tuo esille. Tässä on kaavio, joka löytyy sieltä talousarviokirjastakin, eli tässä näkyy nyt tuo ikäluokkien kehitys, eli minkä verran iisalmelaisia tietyssä ikäluokassa on, ja jos katsotte tuota 0-3-vuotiaiden ikäluokkia, ne ovat huomattavasti paljon pienempiä kuin sitten nämä 4-15-vuotiaiden ikäluokat. Ja jos tuo syntyvyys jää nyt pysyvästi tänne 150 lapsen tasolle, niin se tulee aiheuttamaan isoja haasteita tuonne palvelujen kysyntään ja sitä kautta hyvin moneen toimintaan tässä kaupungissa. Tuolla alhaalla on, jos ette näe, niin päivitin tuossa viimeisimmän tiedon syntyneistä lapsista tänä vuonna, eli 8. päivä joulukuuta tieto oli syntynyt 142 lasta, eli viime vuonna syntyi 147 ja sitä edellisenä vuonna 147, eli päästäänkö tuohon 147 vai mennäänkö sen yli tai hieman alle, mutta että tuossa on nyt sitten tosiaan viime viikon tieto syntyneistä. Tuo tieto, joka tässä kaaviossa, niin on päivältä 10. päivä lokakuuta. No, hyvinvointialueuudistuksesta tuossa jo kaupunginjohtaja myös mainitsi lyhyesti, ja tätäkin on käyty seminaareissa läpi, mitä vaikutuksia sillä kaupungin toimintaan ja talouteen on. Eli kysymyshän on isosta sosiaali- ja terveydenhuollon sekä pelastustoimen uudistuksesta, jossa järjestämisvastuu näille palveluille siirtyy vuoden 2023 alusta Pohjois-Savon hyvinvointialueelle. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tuolta talousarviosta poistuvat sosiaali- ja terveydenhuollon sekä pelastustoimen menot, ja lisäksi se uudistus vaikuttaa tuonne meidän tuloihin ja menoihin muiltakin osiin. Ja tulopohja muuttuu, kun verotus- ja valtionosuusjärjestelmä uudistetaan, ja nämä ympäristöterveydenhuollon menot jää kuitenkin sitten kaupungille, ne ei siirry sinne hyvinvointialueelle. Tässä on vielä graafinen kuvio siitä, että mitä toimintakuluille tapahtuu tuossa vuosina 2022 siirryttäessä vuoteen 2023. Eli kun sieltä poistuvat nämä tietyt menoerät, niin jos vuonna 2022 toimintamenot on noin 180 miljoonaa, niin vuonna 2023 ne ovat noin 100 miljoonaa. Ja tässä on kuvattu pylväskuviolla sitten, mitä verotuloille ja valtionosuuksille tapahtuu. Eli jos vertaatte tuota 22 ja 23 pylväitä, niin näette, että verotulot on tuo sininen pylväs, eli verotulot tippuu noin 80 miljoonasta vajaaseen 40 miljoonaan, eli vajaaseen puoleen, ja valtionosuudet noin 65 miljoonasta noin 22 miljoonaa, eli noin kolmasosa valtionosuuksista jää
jää sitten sinne meidän valtionosuusrahoitukseen ja loput siirtyy hyvinvointialueelle. Ja tässä on vielä sitten kuvattu toimintakulut suhteessa verotulot ja valtionosuudet, eli tuo vuosi 2022 ja 2023 on se iso muutos. Eli ensi vuonna ollaan sitten käsittelemässä hieman erinäköistä talousarviota kuin tässä hetkessä. Tässä vielä tuloslaskelmatasolla, eli 1,7 miljoonaa on tuo arvioitu alijäämä ensi vuodelle. Ja täällä on sitten prosentuaalisesti kuvattu muutokset, eli nämä löytyy sieltä talous- ja toimintasuunnitelmakirjasta. Eli toimintatuotot lisääntyy noin 1,2 prosenttia, toimintakulut 3,2 ja toimintakate heikkenee noin 3,7%. Tuossa käsiteltiinkin jo tuo palvelusopimus vuodelle 2022. Eli tuossa näkyy vielä sitten nuo ensi vuoden sosiaali- ja terveydenhuollon menojen kehitys isossa kuvassa. Ja tosiaan kysymyksessä on Ylä-Savon sote-kuntayhtymän viimeinen operatiivinen toimintavuosi. Ja ensi vuoden aikana sitten kuntien täytyy tehdä päätös siitä, että mitä kuntayhtymälle tehdään vuoden 2023 jälkeen. Investointisuunnitelmasta tässä on muutamia poimintoja, jotka on herättänyt paljon keskustelua ja mielenkiintoa. Eli tällä on meneillään nyt ja suunnitelmakaudelle myöskin sijoittuvia Kilpijärven, Mansikkaniemen koulut ja uimahalli. Eli nämä kaikki kolme kohdetta valmistuvat sitten ensi vuoden aikana ja sitten Soinlahden koulu vuonna 2024. Eli investoinnit vesilaitos mukaan lukien ovat nyt seuraavan 3 vuoden aikana hieman vajaa 55 miljoonaa. Sen lisäksi investoidaan katuihin ja yleisiin alueisiin, liikunta- ja ulkoalueisiin, puistoihin. Sitten on tuo taskukellon lastensuojeluyksikön rakentaminen, kulttuurikeskuksen peruskorjaus ja sitten nuo jäähalliratkaisut. Investointisuunnitelma on raskas, niin kuin mainitsin, ja tietysti se, miten nämä investoinnit rahoitetaan, niin on kuvattu tässä. Eli kuten mainitsin, niin meillä ei tulorahoitus riitä investointien rahoittamiseen. Me joudumme ottamaan lainaa investointien rahoittamiseen, mutta myöskin lainanlyhennyksiin. Eli tässä näkyy tuo lainamäärän kehitys. Eli arvio on, että tämän vuoden lopussa meillä olisi lainaa noin 3 500 euroa per asukas. Jää varmaan hieman sen alle kaikkea lainaa, mitä tänä vuonna on arvioitu, ei tarvitse meidän todennäköisesti nostaa, mutta että kuitenkin jäädään alle 3 500 euron per asukas, ja ensi vuonna lainamäärä olisi noin 4 100 euroa per asukas, ja kasvaa tuonne vuoteen 2024 niin noin 4 500 euroon per asukas. Ja isoimmat haasteet tietysti, mitä teidän on päätöksentekijöinä hyvä niin kuin tunnistaa ja tiedostaa, että mitä nyt tulevaisuus tuo tullessaan, niin on tämä talouden tasapainon säilyttäminen, hyvinvointialueuudistuksen taloudelliset vaikutukset. Niistä saadaan varmasti ensi vuoden aikana tarkennettua laskentaa ja pidämme teidät sitten ajan tasalla koko ajan sitä mukaan, kun tietoa saadaan. Sen lisäksi meillä on muutostarpeita täällä meidän omassa organisaatiossa, eli tämä Sydän-Savo ja Ylä-Savon lomituspalvelujen yhdistyminen vuoden 2023 alusta, eli meille muodostuu tämä maakunnallinen lomituspalveluyksikkö. Sitten on tämä ympäristöterveydenhuollon palvelujen järjestäminen, mihin siinä ratkaisussa sitten päädytään. Työllisyyspalvelujen järjestämisvastuun siirto kunnille vuoden 2024 alusta ja sitten onko mahdollisesti jotain muita tarpeita. Eli meidän organisaatiorakenne on hyvä tarkastella nyt sitten näiden muutosten yhteydessä. Investointisuunnitelma on raskas, eli investoinnit valmistuvat nämä isoimmat suunnitelmakaudella, ja näillä investoinneilla on sitten vaikutuksia sinne käyttötalouteen ja myöskin tuonne velkaantumiseen. Ja sitten tietenkin tämä väestömäärän kehitys, ikärakenteen muutos ja muutokset palvelutarpeessa. Nämä on semmoisia isoja kysymyksiä. Mutta tässä lyhyesti puheenjohtaja minun esitys. Kiitoksia paljon. Ja jos valtuutetulle sopii, niin käydään ryhmäpuheenvuorot nyt ja sitten sen jälkeen, kun ruvetaan käymään pääluvuittain tämä talous- ja toimintasuunnitelma, niin sitten siinä voi kysymyksiä esittää heille. Ja aloittaako nyt sitten keskusta ja Jani Rönkkä? Ole hyvä.
Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat, olemme historiallisen talousarvion äärellä. Tässä tilanteessa tulevan vuoden talousarviosta päätettäessä tavataan, on aina tavattu sanoa, että päätettävänä oleva talousarvio on jollain tavalla poikkeuksellinen ja eroaa edeltävistä. Useinhan näin ei oikeastaan ole jälkikäteen tarkasteltaessa. Nyt voidaan kuitenkin hyvällä omalla tunnolla käyttää historiallinen termiä, koska ihan oikeasti meillä on käsiteltävänä viimeinen vanhanmallinen talousarvio ennen hyvinvointialueuudistusta. Tuleva uudistus hakee vertaistaan koko Suomen kuntakentän historiassa. Päätettäessä aikanaan vuoden 2023 talousarviosta meillä on käsiteltävänä puolet pienempi budjetti. Siihen mennessä on monet toimialat ja rakenteet myllätty uusiksi tulevan vuoden 2022 aikana. Palataan kuitenkin nykyhetkeen. Vaikka olemme hyväksymässä viimeistä vanhan mallista Iisalmen talousarviota, niin tylsä se ei missään nimessä todellakaan ole, eikä voida puhua hiipuvan organisaation talousarviosta. Päinvastoin, meillä on ensi vuonna edessä yksi Iisalmen historian isoimpia investointivuosia. Osin tausta on viime vuosien saatossa syntyneessä korjausvelassa, jota on paikattu pääosin viime valtuustokaudella, ja mitä työtä tämän valtuustokauden päättäjät saamme jatkaa. Kunnallinen päätöksenteko on hidasta ja kuntaelämä mielletään jahkauksena, mutta on silti ihan aiheellista katsoa välillä taaksepäin. Korjausvelkaa on pienennetty urakalla ja tuleva vuosi tulee entisestään nuorentamaan Iisalmen julkisen rakentamisen rakennuskantaa. Uusi uimahalli valmistuu tulevana vuotena ja kulttuurikeskuksen peruskorjauksen suunnittelu alkaa. Molemmat ovat Iisalmen historian kalleimpia, mittavimpia rakennuksia. Ne ovat myös rakennuksia, joita käyttää huomattava osa kaupunkilaisistamme. Kaupunkilaisia vartenhan me näitä investointeja teemme. Kouluprojektit ovat olleet kestoaihe viime valtuustokaudella ja ovat sitä varmasti tälläkin valtuustokaudella. On kuitenkin hyvä huomata, että meillä on vain muutaman viime vuoden aikana valmistunut Kauppisheikin koulu, Kangaslammin koulun peruskorjaus ja laajennus, Runnin koulu ja ensi vuonna Kilpijärven koulu ja Mansikkaniemen koulu sekä aloitetaan Soinlahden suunnittelu. Samaan aikaan on ollut muita pienempiä projekteja ja myös purettu kaupunkikuvasta käytöstä poistettuja sisäilmaongelmaisia rakennuksia. Huhhuh, saattaisi joku sanoa. Tuloveroprosentin pystymme investointitaakastakin huolimatta pitämään ennallaan, ollen edelleen maakunnan kevein verottaja Keiteleen ohella, mistä voimme olla ylpeitä. Se on yksi kilpailu- ja imagotekijä. Toki kääntöpuolena on velkaantuminen. Investoinnit joudutaan toteuttamaan pääosin lainarahalla. Asukaskohtainen lainamäärä nousee reippaasti yli 4000 euron sisältäen vesilaitoksen. Esimerkiksi Varkauden ja monen muun paikkakunnan asukaskohtaiseen lainamäärään nähden saamme kuitenkin olla tyytyväisiä omaan kehitykseemme. Tällä hetkellä laina on edullista, mutta näinhän ei välttämättä aina ole. Korkojen nousu on varauduttava. Iso osa kaupungin lainakannasta on kuitenkin sidottu kiinteään korkoon, mikä auttaa osaltaan riskien hallinnassa. Mahdollista korkojen nousua isompi ja ennen kaikkea realistisempi haaste tulee kuitenkin olemaan poistotason merkittävä nousu. Meillä investoidaan paljon, mikä tarkoittaa, että poistotaso nousee koko ajan ja yhdistettynä puolet pienempään budjettiin yhtälö tulee olemaan huolestuttava. Varuillaan saamme siis olla ja on oleellista kiinnittää huomiota siihen, että korkea taso jatkuu koko kauden ajan, ei siis vain ensi vuonna. Ensi vuoden osalta strategiset ratkaisut on tehty, mutta suunnitelmakauden ja sitä seuraavien vuosien investointeja joudumme varmasti jumppaamaan vielä monta kertaa eri toimielimissä. Kulunut syksy on ollut poikkeuksellisen tiivis. Kuntavaalien siirtymisen vuoksi uudet toimielimet pääsivät vasta syksyllä aloittamaan työnsä, ja strategiatyö on vienyt myös aikansa syksystä. Uusi valtuusto ei sen vuoksi ole ennättänyt käsitellä investointisuunnitelmaa niin paljon kuin olisi ollut varmasti tarpeen. Tuleva vuosi 2022 on lyöty lukkoon, mutta esitämmekin keskustan pontena, että tulevien vuosien investointiohjelmasta keskustellaan ensi vuoden aikana uudelleen uuden valtuuston ja toimielinten voimin ja yritetään löytää kestävää investointitasoa. Tämä siis ponsiesitys. Korostin tässä keskustan puheenvuorossa tarkoituksella investointeja. On hyvä huomata, että
Tuleva vuosi tarkoittaa myös uuden strategian jalkauttamista ja hyvinvointialueuudistukseen valmistautumisen ohella valmistautumista muihin tuleviin isoihin muutoksiin, kuten lomituspalvelujen laajenemiseen ja työllisyyspalvelujen kentässä tapahtuviin muutoksiin tulevina vuosina ynnä muihin muutoksiin. Oma haasteensa on väkiluvun pitkään jatkunut negatiivinen kehitys, pitkäaikaistyöttömyyden pysyminen korkealla tasolla sekä vaikeudet saada työntekijöitä alueellemme. Töitä ja tekemistä siis riittää. Ettei tilanne näyttäisi kuitenkaan liian huolestuttavalta, niin lienee syytä korostaa, että vaikka tulevaisuudessa siintääkin harmaita pilviä ja monta kysymysmerkkiä, on meillä kuitenkin hyvä lähtötilanne. Viimeksi tänä syksynä muiden kuntien päättäjien kanssa taloudesta kahvipöydissä keskusteltaessa on noussut esiin Iisalmen talouden erottuminen Pohjois-Savon kuntakentässä. Muutkin ovat huomanneet sen, että meillähän menee oikeastaan aika hyvin. Tämä on hyvä meidän itsemmekin pitää mielessä. Iso kiitos kuuluu teille viranhaltijoille, niin täällä paikalla olevalle ylimmälle johdolle kuin koko kaupungin työntekijöille sekä luottamushenkilöille. Jälleen kerran on tehty hyvää yhteistyötä talousarvion valmistelussa. Ilman hyvää valmistelua, vuorovaikutusta ja yhteistyökykyä niin viranhaltijoiden kuin poliittisten puolueiden kesken tilanne ei olisi varmasti yhtä hyvä. Iisalmessa on tekemisen meininki, ja siitä saamme olla aidosti ylpeitä. Mutta nyt rauhallista joulun aikaa kaikille, ja lähdetään levollisin mielin kohti viimeistä vanhan mallista talousarviovuotta yhdessä. Ihmeiden teko jatkukoon Iisalmessa myös vuonna 2022. Kiitoksia. Kiitoksia, Jani. Voisitko vielä laittaa sen ponsiesityksen Karppisen Tiinalle niin kuin sähköpostina vaikka, niin saadaan se sanamuoto, mitä toivotte. No niin, ja kiitoksia keskusta. Ja nyt sitten SDP ja Jouni Toppinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, me kun ollaan puolta pienempi ryhmä kuin tuo keskusta, niin minä yritän pitää puolta lyhyemmän puheenvuoronkin. Menee samassa suhteessa. Iisalmen kaupungin talous on hyvässä kunnossa, niin kuin kaikki varmasti tietää, ja tulossa oleva 9. ylijäämäinen tilinpäätös antaa hyvät pohjat tulevalle vuodelle sekä myös suunnitteluvuosille. Vuosi sitten käytin puheenvuoron, jossa epäilin, josko talousarviokirjassa ennustettu 1,5 miljoonan euron alijäämä toteutuisi, sillä mielestäni tulopohjamme oli aliarvioitu alakanttiin. Onneksi ennusteeni osui kaupungin virallista linjaa paremmin. Ja nyt olemme hyväksymässä jälleen alijäämästä talousarviota ensi vuodelle. Ja vaikka tämä nyt sattuisi toteutumaankin tämä alijäämä, jota on ennustettu, niin meillä on tämän vuoden jälkeen taseessa ainakin 16-18 miljoonaa euroa ylijäämää, joten eiköhän meillä löytyne katetta ennustetulle alijäämälle. Seuraavat kaksi suunnitteluvuottahan näkyykin olevan ennustettu positiiviseksi lopputulemalta. Ja ensi vuoden talousarvio turvaa kuntalaisille kohtuullisen hyvät palvelut. Jos uhkia palveluiden yllä haluaa etsiä, niin ne löytynevät henkilöstön saatavuusongelmista niin kaupunkiin kuin ennen kaikkea Ylä-Savon sote-osalta. Ja Iisalmen kaupunki ostaa Ylä-Savon soteita palveluja 85,2 miljoonaa edestä, nousua edellisvuoteen on 4,7%. Tästä satsauksesta kuntalaisten hyvinvointiin ja terveyteen olemme ryhmässämme tyytyväisiä. Monet kunnat ovat viimeisenä sote-vuotena lähteneet säästölinjoille. Onneksi meillä eletään palvelujen tarpeen mukaan. Edellä mainitun rahan lisäksi sote tuottaa hankerahoituksen kautta lisäpalveluja muun muassa koululaisten psyykkisen puolen palveluihin lisäämällä koulukuraattorin ja psykologin palveluja. Iisalmen kaupunki investoi vielä ensi vuonna ja seuraavinakin vuosina voimakkaasti. Näin pitääkin tehdä, jos meinataan saada korjausvelkamme siedettävälle tasolle. Nykyinen investointitasomme on seurasta 2000-luvun liiankin niukasta investointitasosta. Toki silloin elimme alijäämäisiä tilinpäätösaikaa ja jouduimme tekemään veronkorotuksia lähes vuosittain. Silloin oli rahaa tiukassa ja karsimista piti talousarviosta suorittaa. Nyt meidän pitää tässä taloustilanteessa uskaltaa investoida tulevaisuuteen. Meillä on suunnitellut kouluinvestoinnit loppusuoralla.
nyt on aika harkita vakavasti, mitä teemme kulttuurikeskuksen ja jäähallin suhteen. Ryhmämme sitoutuu ensi vuoden osalle näiden kahden kohteen suunnitteluun ja selvityksiin siitä, mikä näiden tilojen tarve ja käyttömuoto on tulevaisuudessa. Tuotetaanko tulevaisuudessa samoja palveluja yhä nykyisen kulttuurikeskuksen paikalla vai voiko palvelut olla eri paikassa? Näiden selvitysten jälkeen ensi vuoden aikana tulee käydä sitten neuvottelut tulevaisuuden investointitarpeista ja järjestyksestä. Jani tuossa oli vähän huolissaan näistä poistot kasvaa. Tokihan ne kasvaa aika voimakkaasti vielä tuohon ainakin vuoteen 2024 saakka. Olikohan joku 7,2 miljoonaa euroa, jos näin ulkomuistista muista. Mutta tulee muistaa, että vuoden 2020 tilinpäätöksessä tämä luku oli 7,3 miljoonaa. Ei mennä vielä yli siitäkään ajasta. Se putosi tässä välillä ja nousee nyt lähelle sitä tasoa, mikä se oli vuonna 2020 tilinpäätöksessä, että on eletty pahempiakin aikoja. Kiitoksia. Ja sen jälkeen kokoomus ja Pertti Pitkänen. Pitää ottaa maski pois, että kaikki näkee. Arvoisa puheenjohtaja, en voi olla ihmettelemättä tuon Jouni Toppisen valoisuutta tänäkään päivänä. Budjetista. Tämä yleinen taloudellinen tilanne on tällä hetkellä sellainen, niin kuin se on, ja pandemiasta huolimatta ilmeisesti paljon odotettua parempi. Ja vakaa. Taloudellinen kehitys on lähtenyt hyvin kasvuun, niin kuin tuossa talousjohtajakin toi omassa puheenvuorossaan äsken esille. Mutta mitenkä 1000 koronatartuntaa me tarvitaan tässä lähiviikkoina, että se kääntyy taas huonompaan suuntaan. Pandemia leviää tässä maassa väistämättä tällä hetkellä, siltähän se näyttää. Onneksi en ole lääkäri, että voisi antaa asiantuntijalausuntoja. Mutta se toinen iso asia on tämä, että nämä hyvinvointialueet aloittavat toimintansa vuoden 2023 alusta. Kokonaisvaikutukset kuntatalouteen ovat isolta osin vielä avoimia. Ymmärtääkseni nyt käsittelyssä oleva talousarvio perustuu enemmän tai vähemmän silleen niin kuin heiluvalle pohjalle. Ja aina varma asia, joka siitä tiedetään, ne on se, että veroprosenttia leikataan. Se lakisääteinen olisi 13,26%, jonka seurauksena meidän verotulomme muun muassa aika radikaalisti laskevat. Veronmaksijahan tässä tilanteessa ja tässä asiassa pelastaa se, että ainakaan vielä maakuntaveroa ei olla ottamassa käyttöön vuoden 2023 alusta ja toivottavasti ei milloinkaan. Tämä budjetti kokonaisuutena on tainnut sanoa joskus ennenkin tältä samalta paikalta. Se on tasapainoinen, yllätyksetön ja henkilöstölle turvallinen. Ei sisällä lomautuksia eikä irtisanomisia ja kaikki pääsee aikanaan eläkkeelle. Elämä voi siis jatkua rauhallisena. Erityisen positiivisena voidaan pitää sitä, että kunnallisveroprosentti ja kuin kiinteistöveroprosentitkin pysyvät nykyisellä tasolla. Alenemisesta meidän kuitenkin kannattanee että ei kannata edes haaveilla tulevinakaan vuosina, koska tämä vakiintuva poistorasitus kyllä pitää huolen siitä rahan tarpeesta jatkossa. Vuosikatteen aleneminen huolestuttaa ja kehityssuuntaa voi olla omin voimin aika vaikea korjata. Ja mitä tuossa talousjohtaja toi äsken esille noita VM-ennusteita siitä bruttokansantuotteen muutoksesta lähivuosina. Kyllä se, jos se lähtee niin kuin sille ennustetulle uralle, eli alenemaan niin kyllä se väistämättä heijastuu myös Iisalmen kaupungin talouteen tavalla tai toisella. Valmistelussa näyttää vallinneen kuitenkin realistinen lähestymistapa, mutta siihen ei sisälly ymmärtääkseni mitään rakenteellisia muutoksia tai uudistuksia. Vaikka ainakin minun ymmärryksen mukaan
jokainen organisaatio pitää miettiä tulevaisuuttaan ja miettiä, että mitä voisi tehdä aina paremmin tai tehokkaammin. Ja siksi heitänkin tai esitän, että kannattaisi ehkä miettiä vaikka sitten porukalla, että mitä kunnan vastuulla olevia palveluja voitaisiin A. järkeistää, B. ulkoistaa eli kilpailuttaa ja C. mitä on pakko tai haluta välttämättä hoitaa omana työnä. Rakentaa tätä pakettia siltä pohjalta. Investoinnit. Investoinnit on todella korkealla tasolla. Mä oon itse ollut mukana tässä touhussa 90-luvun alusta lähtien ja minä sanoisin sillä kokemuksella, että minä pidän tätä meidän nykyistä investointisuunnitelmaa, että se on epärealistisen korkealla tasolla Iisalmen kaupungin lähtökohdat huomioon ottaen. Meidän taloutemme ei tule kestämään tällaista investointitahtia. Velkaantuminen kiihtyy investointien johdosta ja meidän ryhmämme ei ole valmis allekirjoittamaan asiaa koskevia julkisuudessakin todettuja lausumia velanoton siunauksellisuudesta, kun raha ei maksa mitään. Päinvastoin meille maksetaan siitä, kun me otetaan lainaa. Mitenkä kauan siitä maksetaan? Korot nousee väistämättä. Viimeisin arvio, minkä itse olen kuullut, että pankkirin taholta, että korot pysynevät 2-3 vuotta hyvällä onnella tällä tasolla, eli EKP ei lähde niin kuin nostamaan peruskorkoja. Mutta siitä eteenpäin ei tiedä kukaan. Ja kun lainaa sitten, kun alkaa olla 100 miljoonaa tapissa, niin kyllä se sitten rupeaa jotain maksamaankin. Ja sillä viimeisellä rivillä alkaa tulla kylmä siinä tuloslaskelmassa. Se on hallitsematon riski ja sitä ei me voida sille oikeastaan mitään, ei voida itse muuten millään muulla tavalla vaikuttaa kuin rajoittaa velanottoa. Oman haistansa muodostuu Ylä-Savon sote-kuntayhtymän jatkovuoden 2023 jälkeen, joka pahimmillaan voi nostaa Iisalmen kaupungin vastuulla olevaa lainamäärää todella paljon. Tämä on asia, joka on jäänyt minun mielestäni ainakin tämän vuoden aikana liian vähälle huomiolle. Meillä on ollut tiedossa se, että hyvinvointialueet tulee, mutta tähän asiaan ei ole varauduttu riittävästi. Tuloslaskelmaan liittyy olennaisena osatekijänä elinvoimayksikkö. Meillä on elinvoimayksikkö ja uusia avoimen sektorin työpaikkoja tarvitaan kipeästi. Ja siinä suhteessa asetetut tavoitteet ovat kovin maltillisia. Nyt pitäisi pääpunaisena kierretään maailma, etsiä tänne uusia yrityksiä, että saadaan niitä veroja maksavia kansalaisia Iisalmen kaupunkiin. Taloussuunnitelma näyttää uskottavalta noilla numeroilla, mutta joskin tuleva hyvinvointialueuudistus tulee todennäköisesti tuottamaan yllätyksiä. Vielä palaan tuohon Ylä-Savon sote-kuntayhtymän tulevaisuuteen, kun siitä ei ole mitään suunnitelmaa tässä vaiheessa. Talousarviokirjassa on maininta, että aika ensi vuoden alkupuolella puoliskolla aletaan asiaa työstää. Ja ymmärtääkseni tällä hetkellä odottelemme joitakin jonkun KPMG:n lausuntoa asiasta ja mahdollisia toimenpide-ehdotuksia. Mutta oikeastaan kysymys kuuluu, miksi sitä ei ole voitu aloittaa aikaisemmin? Niin kuin sanoin jo aikaisemmin, kun tämä hyvinvointialueen aloitus on ollut tiedossa jo pitkän aikaa. Onko tämä niin vaikea kysymys sote-kuntien kesken, että sitä on vaikea lähestyä? Jonkun se kuitenkin on ne viulut siitä maksettava. Riskeistä. Talousarviokirjassa olevat toiminnon tehdyt riskianalyysit näyttävät olevan realistisia. Mutta niin kuin eilen illalla tästä keskusteltiin aika pitkään koko paketista ryhmän kesken, niin mikä se olisi hieno termi, iso kuva, niin kutsuttu iso kuva puuttuu tästä, eli millä tavalla tämä talous kehittyy tämän sote-ratkaisun myötä ja tuon Ylä-Savon soten purkamisen jälkeen. Toisin sanoen, tiedämmekö, mitä on tulossa niin tuloslaskelman kuin taseenkin kannalta? Jos joku tietää, toivottavasti kertoo. Kokoomus ei lähde esittämään tähän budjettiin mitään muutoksia. Hyväksymme sen esityssä muodossaan, mutta investointiohjelman osalta niin lähdemme siitä, että sitä on järkeistettävä tasoittamalla investointia useammalle vuodelle kuin välttämätöntä poistojen kasvun hidastamiseksi
ja näin ollen toteutuvan tuloksen hallitsemiseksi. Ja samalla saadaan suitsittua velkaantumista. Ja toivottavasti Jouni et pahastu, kun mä kerron, että me keskustelimme muun muassa eilisiltana siitä, että vieläköhän millään konstilla voitaisiin peruuttaa tämä viime kokouksessa tehty Soinlahden koulun kallion pulttauspäätös. Eli vapauttaa investoinneista se 4 miljoonaa johonkin muihin hankkeisiin ja niistä veloista. Äsken kuultiin tuohon, miten lapsiluvut kehittyy. Minä luulen, että näiden väestöennusteiden ja syntymysennusteiden valossa niin se 10 vuoden vuokrakoulu olisi meille riittänyt oikein mainiosti. Saatte olla toista mieltä, jos haluatte. Oikeastaan siinä kaikki. Ja tuo Jani veti maton alta, kun teki ponsiesityksen, kun mullakin on täällä oma, koskee samaa asiaa, eli investointien uudelleen tarkastelua. Mutta sillä lisäyksellä, että me lähdemme siitä, että vuonna 2018 tehty kouluverkkoratkaisu tulee arvioida kriittisesti uudelleen huomioiden tehdyt väestöennusteet ja oppilasennusteet. Ei muuta. Kiitoksia. Saataisikohan me mitenkään noita niin kuin yhteiseen lauseeseen, katsotaan vielä. Helposti. Joo. Kiitoksia kokoomus ja seuraavana perussuomalaiset. Ja onko Aki Hirvonen? Onko teillä, kuka teillä? Teillä ei ole tulossa mitään. Okei, selvä. Eli mennäänpä eteenpäin. Vasemmisto ja Kirsti Puurunen. Arvoisa puheenjohtaja, keskustan puheenjohtaja piti oikein hyvän ryhmäpuheenvuoron täällä, eli helppo yhtyä niihin näkemyksiin, mutta minulla on kyllä omakin puheenvuoro tässä. Kaupungin vuoden 2022 talousarvio turvaa kaupunkilaisten palvelut. Valtiovarainministeriön mukaan talouden yleiset kehitysnäkymät tulevat vuodelle. Tulevalle vuodelle on varovasti arvioitu kasvavan 2,9%. Iisalmen kaupungin tuloveroa kertyy 2,6%, mutta kokonaisverotulot ovat miinuksella 0,3%, kun lasketaan sitten toki kiinteistövero mukaan. Eli me tarvitsemme täällä niin maksavia työntekijöitä Iisalmeen. Kaupungin strategian mukaan talousarvion tilikauden tulos kattaa poistot. Näin ei kuitenkaan ole vuoden 2022 talousarviossa. Tuloveroprosentti on ennallaan ollen 20,5, joka on Pohjois-Savon kuntien alhaisimpia. Huomionarvoista on, että hyvinvointialueuudistuksen vuoksi veroprosentteihin ei voi tehdä muutoksia vuoden 2022 aikana. Eli näillä vuoden 2022 verotuloilla on elettävä sitten se seuraavakin vuosi. Huomioitavaa on, että tilikauden tulos on miinus 2,3 miljoonaa euroa miinuksella, siis tilikauden tulos. Rahastojen muutoksella saadaan alijäämäksi 1,7 miljoonaa euroa. Investointien kattamiseen kaupunki joutuu ottamaan uutta velkaa. Jos pelätään velkaa, niin käytetään investointien kattamiseen hyvin tuottaneiden rahastojen tuottoja. Korjausvelan pienentämiseksi kaupungin suuret investoinnit ovat välttämättömiä. Investointien määrästä ja järjestyksestä ollaan valmiit käymään keskustelua, kuten täällä on tullut esille jo. Istuvan maan hallituksen ja myös Vasemmistoliiton tavoitteet toteutuvat tässä talousarviossa. Henkilöstömitoituksen muutos sekä sote-kuntayhtymän budjetissa ja Iisalmen kaupungin puolella päivähoidossa sisältyvät tähän budjettiin talousarvioon.
Perheiden päivähoidon asiakasmaksulain muutos pienentää päivähoitomaksuja. Muutos on huomioitu tulojen vähennyksenä myös tässä täysimääräisenä talousarviossa. Aloitteemme aamupalakokeilusta yläasteella ei ehtinyt tähän talousarvioon. Toivomme, että kokeilu otetaan käyttöön viimeistään vuoden 2023 talousarviossa. Strategiasta sen verran tässä yhteydessä se tulee käsittelyyn tuolla myöhemmin pykälässä. Vaikka strategiassa ei enää ole kirjausta avoimuudesta, toivon sen kuitenkin jatkuvan kaupungin hallinnon puolella. Vasemmistoliiton ryhmällä ei ole muutosesityksiä talousarvioon. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten vihreät ja Senni Martikainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Kiitos edellisille puhujille hyvistä puheenvuoroista. Tosiaan aloitan itsekin tästä koronasta, eli olemme nyt hyväksymässä talousarviota kolmannelle koronavuodelle. Toivottavasti tästä pian pääsemme. Vaikka ensi vuoden ennustaminen on hyvin haastavaa, niin mielestäni tämä talous- ja toimintasuunnitelma on laadittu realistisesti ja niin hyvin kuin tässä vaiheessa pystymme sen tekemään. Minun mielestä iisamelaisen kannalta kiinnostavinta on se, että mitä taloussuunnitelman luvut kätkevät sisäänsä. Että ei puhuta pelkästään niistä luvuista, veroprosentista, poistoista, vuosikatteista, vaan myös siitä, että mitä Iisamessa oikeasti tapahtuu ensi vuonna, mitä valmistuu, mitä rakennuksia valmistuu ja mitä arjen kannalta keskeistä Iisamessa tapahtuu, koska myös taloudessa on loppuviimein kysymys ihmisistä ja ihmisten arjesta. Siksi tässä muutamia poimintoja näkökulmastamme. Ensimmäisenä tuo pitkään odotettu investointi, eli uusi uimahalli valmistuu ensi vuoden aikana. Uimahallilla on ihan merkittävä hyvinvointivaikutus kaiken ikäisten iisamelaisten arkeen ja toivottavasti se tuo meille myös kävijöitä kaupungin ulkopuolelta. Olen tosi iloinen siitä, että viime kaudella tehtiin tuo rohkea päätös ja viimein, ja se on nyt sitten ensi vuonna muuttumassa todeksi. Vetovoimaa edistävät päätökset tehtiin myös kouluista, joista Kilpijärvi ja Mansikkaniemi valmistuu ensi vuonna ja Soilahden koulun suunnittelu käynnistyy. Koulut on erityisesti oppimista varten, mutta ne on myös tärkeitä harrastamisen ja yhteisöjen paikkoja. Haluan myös sanoa sanasen hyvinvoinnista ja terveydestä ja hyvinvoinnin edistämisestä. Meistä jokainen varmaan tietää sen, millainen on esimerkiksi Pohjois-Savon mielenterveystilanne. Me ollaan mielenterveyden sairauksissa kaikista sairain maakunta, siis koko Suomessa. Ja se valitettavasti näkyy myös meillä Iisalmessa. En tiedä, kuinka moni teistä on tutustunut kouluterveyskyselyyn, mutta se julkaistiin syksyllä, uusin kouluterveyskysely, ja sen mukaan iisamalaisten nuorten ahdistuneisuus ja huoli omasta mielenterveydestä on lisääntynyt. Ja myös työikäisillä työkyvyttömyyden syynä on yhä useammin uupumus. Itse kyllä näen myös, että lisääntynyt huumeiden käyttö, meidän huumeongelma nuorilla Iisalmessa, on yhteydessä mielenterveysongelmiin. Ja haluan korostaa erityisesti lasten, nuorten ja opiskelijoiden mielenterveyttä, koska minusta meillä ei ole varaa jättää huomiotta sitä tosiasiaa, että osalla meistä, siis minun ikäisistä ja minua nuoremmista ihmisistä, on sellaisia haasteita, joita on mahdollista korjata ja ratkoa. Ja toivonkin, että me päättäjät pysähdyttäisiin tämän asian äärelle ja mietittäisiin seuraavina vuosina sitä, että mitä toimia me voidaan kaupunkilaisten eteen tehdä, että pahoinvointi pysähtyisi. Me tehdään tosi paljon asioita jo, mutta me voidaan tehdä vielä enemmän. Ja tässä työssä mukana on lukuisat iisamelaiset järjestöt, yhdistykset, yritykset, jotka tukevat ihmisten hyvinvointia, mielenterveyttä ja jaksamista ihan joka päivä. Ja miksi nostin tämän esille, vaikka sote-palveluiden järjestäminen ei kuulu kaupungille, vaan eri taholle ja jatkossa Pohjois-Savon maakunnalle, niin
Kuntalain mukaisesti kunnan avaintehtävä on huolehtia ja edistää asukkaidensa hyvinvointia. Ja siksi pidän tosi tärkeänä sitä, että talous- ja toimintasuunnitelmassa seurataan tiiviisti iisalmelaisten hyvinvointia niin tavoitteiden kuin mittareidenkin kautta. Ja tulevaisuudessa, kun sote-palvelut siirtyy hyvinvointialueille, niin kuntien tekemä ennaltaehkäisevä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyö on entistä tärkeämpää. Ihan lopuksi vielä ensi vuoden talousarvion pohjasta. Ensi vuodelle talousarvio on vakaa. Taloustilanne on meillä vakaa, mistä on hyvä ponnistaa seuraaviin vuosiin. Meidän monet taloudelliset tunnusluvut on hyvin maltillisella tasolla, kilpailukykyisellä tasolla, esimerkiksi meidän veroprosentti. Ja olen edellisten puhujien kanssa samaa mieltä siitä, että ensi vuonna jatkamme suunnitelmakausien investointien tarkastelua luottamushenkilöiden ja valmistelijoiden viranhaltijoiden kesken. Vielä lopuksi kiitokset viranhaltijoille talousarvion hyvästä valmistelutyöstä ja kiitos kaupungin henkilöstölle sinnikkäästä työstä tänä vuonna. Ja kiitokset vielä kaikille valtuustoryhmille tästä yhteistyöstä tämän vuoden aikana ja hyvää jouluaikaa jokaiselle. Kiitoksia, Senni. Ja viimeisenä sitten kristilliset ja Hannu Haukka. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, vaikka me olemme ihana, inspiroiva, innostava ja monta muuta ihanaa iitä siinä mukana Iisalmi, niin me emme ole irrallaan Suomesta, emmekä maailmastakaan. Niin kuin tuossa aikaisemmin tuli esille, niin valtiovarainministeriön bruttokansantuoteennuste ja sen hiipuminen vuoteen 2023 mennessä koskettaa myös meitä. Se on päivän selvää. Ja haluan tähän alkuun kyllä sanoa yhden vanhan muistelman. En halua pitkittää puhetta, mutta olin entisen kollegani eläkejuhlissa, tai kun hän jäi eläkkeelle vuosia sitten. Paikalla oli muuan iisalmelainen pappi, joka totesi eläkepuhetta pitäessään, että nuoruus on sellainen vaihe tai vaiva, joka menee ohi ikääntymällä. Ja Iisalmessa on huomattu tämä kyllä ihan selvästi, että meillä väestö ikääntyy, työtä tekevien osuus suhteessa laskee ikäihmisiin, syntyvyys laskee ja investoinnit ovat olleet aika suuria. Et siinä on meillä sellainen soppa, jossa on hyviä aineksia ja pitäisi vain keksiä toimiva resepti, miten saadaan maukas soppa tehtyä näistä aineksista. Ja niin kuin kaupunginjohtaja alussa sanoi, että meillä on takana 9 ylijäämästä vuotta, niin se on erittäin hyvä asia. Meidän kaikkien muistaa, että me ei lähdetä mistään takamatkalta tuleville vuosille. Ja jokainen meistä on nyt huomannut sen viimeistään valtuustosalissa, että on puhuttu paljon investoinnista ja rakentamisesta ja paljonko ne maksaa ja onko meillä varaa niihin. Mutta samalla on tietysti hyvä muistaa se, että ei meillä ole mitään ökyrakentamista, ne on kaikki tullut tarpeeseen, ne on korjausvelan paikkaamista, ne on tehty kuntalaisille, lapsille, nuorille tiloja, joita me tarvitaan, ja ne maksavat. Eli investoinnit ovat mittavia, ja sehän tarkoittaa sitä, että myös poistojen määrä kasvaa, mutta kun näin se vaan nyt menee. Ja on jo tullut monta kertaa aikaisemmissa puheenvuorossa, että on syytä vielä tarkastella ensi vuoden aikana näitä investointisuunnitelmia
Ja lähinnä sen takia mä uutena valtuutettuna olen hypännyt tämmöiseen liikkuvaan junaan. Ja olen huomannut, että vauhti on ollut kova. Tietoa ei ole salattu eikä pimitetty, mutta välillä tuntuu, että onko oma ymmärrys riittävän iso nappaamaan kaikki tieto, mitä on tarjolla. Ja sen takia on hyvä palata vielä ja katsoa, mitä me ollaan päätetty, mistä pidetään kiinni ja onko jotakin, mitä voidaan vielä uudestaan tarkastella, että meillä olisi mahdollisimman samanlainen tilannekuva ja näkemys siitä, missä me menemme. Ja hyvinvointialue on myös täällä pöntössä mainittu muutaman kerran. Ja minäkin nyt sen mainitsen, että meillä on jonkunlainen kuva, että mitä se tuo tullessaan, mutta se kuva ei varmasti ole kyllä täydellinen, eikä vielä kenelläkään meillä ole lopullista tietoa, että miten se viime kädessä meihin vaikuttaa. Ja tähän hyvinvointialueeseen hän pätee se vanha tuttu lause, että ennustaminen on vaikeaa ja tulevaisuuden ennustaminen on vielä vaikeampaa. Mut niistä lähtökohdista, mitä meillä on käytössä, hyvän virkamiesvalmistelun ja luottamushenkilön valtuutettujen yhteisinä voimain ponnistuksena, niin meillä on mahdollista oikein hyvin selvitä tulevaisuuteen minun mielestäni, kun vaan teemme parhaamme. Riidelköön asiat, mutta me voidaan valtuutettuna säilyttää sopu ja semmoinen yhteen hiileen puhaltaminen myös niissä asioissa, jotka on vaikeita ja helposti meitä erottavia. Elikkä tuossa on talous- ja toimintasuunnitelma noille vuosille. KD-ryhmällä ei ole siihen mitään muutosehdotusta, mutta haluan, että keskustellaan jatkossakin näistä hankinnoista ja investoinneista ihan juurta jaksain. Ja oikein hyvää joulun aikaa kaikille ja kiitos kaikille yhteistyöstä. Kiitoksia. Tässä tuli nyt noita ponsiesitystä. Aha, Jouni Toppi. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, kai me saadaan käydä nyt vapaata keskustelua tästä talousarviosta, että eikä tämä keskustelu loppunut tähän ryhmäpuheenjohtajille. Ei, ei. Joo, minä vaan vähän aavistin, niin kuin sinä rupesit tuossa. Ei, kun jotakin minä ajattelin, lopuksi se ponsiesitys käydään läpi. Tarkensin vaan, niin käymme keskustelua. Ensinnäkin Pertti Pitkäselle, en pahastunut sinun puheenvuorosta. Ja nostit esille ihan monia hyviä asioita, että kiitos siitä. Kyllä sinä talousihmisenä hallitset näitä ja on syytä kuunnellakin, mitä sanot. Kaikista he eivät välttämättä tarvitsisi samaa mieltä olla. Ja monelta osin ymmärsin tosiaan tuon puheenvuoron, mutta nyt en oikein ymmärtänyt, että jos me tehdään selvällä äänten enemmistöllä jotakin päätöksiä, niin niitä ollaan tuomassa saman tien uudestaan päätettäviksi ja epäillään näiden. Tehtiin tässä 33 ääntä taas olla kannattamassa tämä Soilahden koulun investointi toteutetaan omaan taseeseen, niin tavallaan kyseenalaistetaan tämmöisen enemmistön kyky arvioida tekemiään päätöksiä, niin tätä voi ehkä miettiä, että kuinka sopivaa tämmöinen epäily on, mutta kaikkihan on sallittua. Mietin vaan tuossa, kun teitte sen ponsiesityksen, niin aika vaikea ainakin meidän demarena lähtee tuommoisen ponsiesityksen taakse, jos se jotenkin koski sitä kouluverkkoa, joka myöskin hyväksyttiin aikoinaan aika selvällä äänten enemmistöllä. Ja siitähän nyt ollaan tavallaan tehty jo päätökset, mitä investointeja toteutetaan, että sitten tässä lähiaikoina ei ole ainakaan tiedossa, että lähdettäisiin näitä muita kouluja korjaamaan tai uusimaan, että ne sitten varmaan harkitaan ne investoinnit ja tarpeet ja koulujen kohtalot tulevina vuosina, kun nähdään tätä oppilaskehitystä ja muuta niin kuin taas eteenpäin, että rupeako nämä syntyvyys kasvamaan. Sitten sen verran tietysti ei tarvitse vanhoihin päätöksiin palata, mutta muistutan yhä sitä, kun puhutaan koulusta, että tässä on minusta sivistys ja hyvinvointi
sektorin johtaja Kristiina Ikonen hyvin kertonut, että miten näitä esikouluja voidaan tulevassa tai esikoululapsia niin sitten tuoda tuonne koululle päivähoitoon ja muuta. Ja sitä kautta ehkä päästään näistä päiväkoti-investoinnista luopumaan, että ei niitä huonokuntoisia päiväkoteja kannalta tehdä. Että kyllähän me on tätä kokonaisinvestointia niin kuin tässä kaupungissa mietitty ja syytä miettiä tulevaisuudessakin. Ja oikeastaan toivoisin, että löydettäisiin semmoinen ponsi, joka tosiaan, jonka minä nyt ymmärsin, että kaikki ryhmät oikeastaan on sen takana, että me mietitään tosiaan aidosti ensi vuonna, että tulevia investointeja. Mutta siitä ei kyllä tule mitään, että jos me sanotaan nyt, että ensi vuonna vielä lähdetään perumaan niitä investointeja, joita me nyt on jo tavallaan rahoitettu suunnittelussa ja muuta. Eihän nämä meidän virkamiehet pysty sen jälkeen tekemään mitään tässä kaupungissa. Ne saa miettiä, että peruuko ne seuraavana vuonna päätökset, että ei tämmöinen kulttuuri voi olla oikeaa kulttuuria. Mutta ne, mitkä on suunnittelussa, niin niitä voidaan harkita ja haastan kyllä kaikki ryhmät aitoon siihen entiseen islamipuoluekeskusteluun, että mietitään missä järjestyksessä ja mitä tarvitaan ja miten ne toteutetaan. Mitä tiloja niissä kiinteistössä pitää olla. Ja tuo oli hyvä nosto Pertiltä tämä, että tällä hetkellä on näin lainojen korot matalalla, mutta sitä ei koskaan tiedä, mihinkä ne muuttuu. Mutta siinä on se hyvä puoli, että yleensä jos lainojen korot nousee, niin nousee myös talletusten korot ja sijoitusten tuotot. Ja onneksi meillä on sitä varallisuutta vielä, ja voidaan sitten vähän harkita, että pidetäänkö sitä varallisuutta vai lyhennetäänkö niillä lainoja. Toki ne meidän varat ei riitä kaikkien lainojen lyhentämiseen, ja jos se kasvaa velkamäärä, niin kyllä niitä pitää miettiä, että milloin kannattaa ottaa. Ja sitten yksi, mikä kannattaa varmaan huomioida sen verran vielä pitkitän, että mihin me investoidaan. Onko ne tuottavia investointeja? Onko ne semmoisia kiinteistöjä, joista ehkä saadaan jopa vuokratuloja, jotka kattaa myös ne meidän pääomakulut, eli lainakulut, eli ne suoraan rasita meidän veroeuroja. Että niitäkin on aika paljon semmoisia investointeja, ja toivottavasti tämä hyvinvointialue säilyy sillä tavalla julkisen puolen käsissä, että ne vuokraa myös näitä tiloja meiltä julkisilta toimijoilta, ollaanko me sitten osakeyhtiönä vai missä muodossa tuottamassa niitä tiloja ja pärjäämme kilpailutuksessa, jota kautta saadaan sitten näitä pääomatuloja ja pystytään niitä lainoja lyhentämään, mutta se jää nähtäväksi. Mut kiitos Pertti, pääosin sinulla oli ihan hyvä puheenvuoro. Kiitoksia. Ja tosiaan Jounille tuossa tiedoksi, että äsken rupesin sanomaan, että kun nämä ponnet on tullut, niin käydään sitten lopuksi ennen kuin tehdään päätös, niin tämä muoto. Ja sen verran haluan sanoa, että näistä ponsista niin on, että se ei saa olla ristiriidassa valtuuston päätösten kanssa, eikä muuttaa tai laajentaa sitä. Eli emme varmaankaan lähde aukaisemaan 18 vuoden palveluverkkosopimusta, niin siinä mielessä katsotaan. Mutta Kauppisen Sanna, ole hyvä. Hyvä puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Oikein loistavia puheenvuoroja oli kuunnella ja miettiä itse kunkin ryhmän kantoja. Ja toivoisin tällä hetkellä sellaista suoraselkäisyyttä kestää niitä päätöksiä, joita me on tehty, ja elää niiden kanssa. Meillä on ensi vuosi budjetoitu niiden pohjalta, ja sen lisäksi, mitä Jouni mainitti, että miten virkamiehet pystyvät semmoisen poukkoilevan päätöksenteon kanssa elämään, niin miten Senni sanoo tuossa, että ketä varten näitä päätöksiä tehdään ja rahaa käytetään, ne on meidän kaupunkilaiset. Eli minkälaisen kuvan Iisalmesta antaa se, että jos me ensin päätetään, että nyt aletaan rakentaa tähän tälle kylälle koulu, ihmiset kerkee kenties jo ostaa tontteja tai katella taloja sieltä ja pohtia asumista, rakentamista. Ei mene kuin muutama viikko, niin no avataanpa tämä päätös nyt uudelleen ja mietitään tämä alusta asti uudelleen. Ei tällä tavalla voida toimia. Se ei luo meistä uskottavaa kuvaa päätöksentekijöinä. Mutta kaikille kiitokset tästä kuluneesta vuodesta ja lähdetään jo tehtyjen päätösten kanssa tekemään Iisalmi-puolueena politiikkaa ja päätöksiä sitten ensi vuoteen. Kiitos. Kiitoksia. Ja Ensio Tikkanen.
jonka jälkeen Jarkko Partanen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tuo tuleva talousarviovuosi niin on tehty virkamiesten taholta hyvillä valmisteluilla, ja siitä varmaan jokainen saa ottaa ne omat kiitoksensa omalta osaltaan, mitä on siinä ollut. Ja onhan me varmaan luottamushenkilötkin yritetty auttaa, ja välillä varmaan vähän sotkeekin heidän päätöksentekoon. Tuossa siitä, että mikä on näiden tulevien investointien tekotapa, tarkoittaa minun mielestä sitä, että esimerkiksi koulurakentaminen, niin se on kohtuullisen samanlaista, mitä ne koulut yleensä on. Mutta nyt ollaan investoimassa sitten tulevaisuudessa tämän kiinteistön osalta, kulttuurikeskuksen osalta ja sitten jää urheilu osalta joihin jonkinnäköisiin investointeihin. Minun mielestä niissä on tapahtunut muutoksia ja saattaa tapahtua hyvinkin paljon niin siinä ympäristössä ja siinä, mitä semmoisissa rakennuksissa sisällä on. Eli sen takia on erittäin tärkeää tutkia ne mahdollisuudet, minkälaista toimintaa sinne pystytään tekemään, minkälaiset on ne yhteistyömahdollisuudet lähealueen kuntien osalta. Eli siinä mielessä on paljonkin tekemistä tulevalle vuodelle. Sote-kiinteistöjen osalta niin tietysti harmittaa se, että tuo valmisteluhan oli aika pitkällä jo jossakin vaiheessa, miten siinä edetään. Ja käsittääkseni siitä on kuntajohtajien foorumilla ollut keskustelua, mutta onko ollut ennen nyt sitten viime aikoina. Kyllä nyt jo viimeistään pitäisi aidosti niin sielläkin lähteä sitten sillä lailla muotoottamaan sieltä niitä kantoja ja yhteisiä näkemyksiä hakemaan. Investointien tarve, lähinnä nyt puhun kouluinvestoinneista, ja samalla se tietysti tuokin on tuo sote-investoinnit siinä, että siellä tehdään epäkuranttien kiinteistöjen uusimista ja uusien tekemistä estääksemme niiden inhimillisten sairastumisien ja elämän aikaisten vaikeuksien tulemista siellä epäpuhtaissa ja kiinteistöissä. Ne on kalliita henkilökohtaisia menetyksiä siellä sitten, jos sairastutaan epäpuhtaiden kiinteistöjen osalta. Talousarviossa luvuissa, investointiluvuissa minua edelleen niin häirittää jonkun verran se, että siellä on tämä vesilaitos mukana. Tietäen sen, niin se osaa sieltä putsata pois. Mutta kun se rahoitetaan eri lailla kuin nämä niin sanotusti peruskaupungin investoinnit, eli vesilaitoksen osalta ne tuotetta käyttävät maksaa ne sitten niin sanottuna piiloverona, niin se antaa jo vääristää jonkun verran niitä lukuja sitten tässä. Se on melkein 2 miljoonaa vuositasolla ne vesilaitoksen investoinnit 1,6 ylöspäin. Ei muuta. Kiitos. Kiitoksia. Ja Partanen Jarkko ja sen jälkeen Eestilä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja etäyhteydellä olevat kuntalaiset. Tässä on käyty todella hyviä keskusteluja toimintasuunnitelmasta,
taloudesta, investoinnista ynnä muusta. Yksi asia minun huolestuttaa todella paljon. Se, että meitä pelotellaan koko ajan kaiken maailman möröille. Velan määrän nousulla, pienenivillä syntyvyyksillä. Sitten meitä pelotellaan veroprosentin nousulla. Meitä pelotellaan koko ajan hirveällä investointitaakalla. Minkälaisen kuvan tämmöiset puheet antaa Iisalmeen suunnittelevalle perheelle, nuorille, veronmaksajille? Antaako se ruusuisen hyvän kuvan? Jes, Iisalmen kannattaa tulla. Vai antaako se kuvan? Ei, tuonne ei parane mennä. Siellä on vaan pelkkää miinusta. Toki meidän pitää perustaa asiat sille tietotasolle, mikä meillä on. Mutta meidän pitää myös puhaltaa siihen yhteen hiileen, jotta me saadaan nämä möröt, nämä pelot voitettua. Ja siihen yksi keino on se, että me yhdessä viedään eteenpäin jo päätettyjä päätöksiä, luodaan kaupunkilaisille ja tänne mahdollisesti muuttaville ihmisille vakaata tulevaisuutta ilman niitä mörköjä. Meidän pitää rakentaa Iisalmeen kestävää kehitystä yritysmaailmaan. Meillä on todella paljon tyhjiä yritystontteja, paljon sitä myötä tulisi sitten työpaikkoja. Soilahdessa hehtaarikaupalla tyhjää teollisuusaluetta. Sinne on osin rakennettu, ymmärtääkseni, korjatkaa jos on väärässä, EU-rahalla, tiestöä, infraa ynnä muuta. Ja nämä hankinnat on vain ja ainoastaan käyttöä varten ja että niitä hyödynnetään ihmisten elämiseen, yrityksien toimintaan. Jos ne jätetään käyttämättä, niin koen sen veronmaksajana, EU:n jäsenenä, äärimmäisenä tuhlauksena, rahojen tuhlauksena. Tässä muutamissa puheissa on noussut esille se, että tosiaan jo päätettyjä asioita ei lähdettäisi muuttamaan. Olen samaa mieltä. Ja näinpä olen tässä talous- ja toimintasuunnitelmassa täällä. Tänne on tulla tupsahtanut uusia asioita, joita edellisellä valtuustokaudella ei päätetty, niistä puhuttiin, mutta ne on nyt täällä tavallaan pompsahtanut siellä päätettyjen asioiden ohi. Ja pelkästään niin kuin aikajanallisesti näitä asioita on pompsakehdellut tätä yllättävästi ohi jo päätettyjen asioiden. Esimerkiksi täällä investointien kohdalla koulusta puuttuu kaksi koulua, ja näiden ohi on pompsahtanut kulttuurikeskus ja jäähalli. Korjatkaa, jos olen väärässä. Muistan väärin, mutta esimerkiksi jäähalli oli tämän suunnittelujakson, mikä silloin oli, ja tämänkin jakson loppupuolella. Tällä hetkellä se on vuodesta 2022. lähtien tarveselvityksen aloittaminen. Sitä ennen oli Partalan koulu ja Sourunsalon koulu, mahdollisesti Hernijärven koulu. Mitään näistä kolmesta ei ole, ja nämä on kuitenkin jo päätetty. Minkälaisen kuvan te, arvon poliitikot, kuntapäättäjät, annatte tämmöisellä toiminnalla kuntalaisille, meidän äänestäjille, mahdollisille tuleville kaupunkilaisille, veronmaksajille. Toivon teiltä kaikilta suoraselkäisyyttä ja muistia siitä, mitä on jo päätetty ja millä mennään eteenpäin. Lisäksi toivon sitä,
että tässä toimintasuunnitelmassa on todella suuria lukuja. Puhutaan miljoonista, kymmenistä miljoonista. Edellisellä valtuustokaudella peruspalveluverkkoselvitystä koulujen investoinneista selvitettäessä luvut oli esimerkiksi Mansikkaniemen kohdalla jotakin aivan muuta, mitä ne on nyt. Todennäköisesti olisin tehnyt itse henkilökohtaisesti erilaisia päätöksiä päätöksentekohetkellä, jos olisin tiennyt, mikä on lopputulema. Osaan ja uskallan väittää, että se hintalappu, mikä tällä hetkellä esimerkiksi Mansikkaniemessä on, ei todellakaan tule jäämään siihen. Jos sanotaan, että rakennus tai koulu maksaa X määrä, niin olisi hyvä myös maksaa, eikä venyttää eteenpäin. Toki maailma muuttuu, hinnat muuttuu, tulee NS-laskuvirheitä. Mutta tähänkin toivon suoraselkäisyyttä, jos hintalappu on joku, pysytään siinä. Koska sekin taas luo sitä uskottavuutta meidän kaupunkilaisille, veronmaksajille ja mahdollisesti tänne muuttoa suunnitteleville. Kiitos. Kiitoksia. Ja Markku Eestilä. Jonka jälkeen Tossavainen Jouko. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensinnäkin täytyy kiittää kaupunginjohtajaa ja kaikkia muita, jotka ovat vaikuttaneet tähän talousarvioon ja toimintasuunnitelmaan, että tämä on menneisiin vuosiin ja ehkä vuosikymmeniin verrattuna niin erittäin selkolukuinen ja erittäin hyvin laadittu. Tämä on helppo lukea, tästä saa nopeasti ne tarvittavat tiedot, mitä itse kukin etsii. Että siinä mielessä tämä on mennyt niin kuin minun mielestä erinomaiseen suuntaan. Kaupunginjohtaja tuossa omassa puheenvuorossaan toi esille tämän brändäyksen ja minun mielestä se on ollut hieno osoitus siitä, että kun panostetaan johonkin ja rohkeasti lähdetään sitten tuomaan sekä Iisalmi että seutukuntaa esille, milloin Helsingissä, milloin muuallakin, niin kyllä se on se tie, mitä kannattaa minun mielestä jatkaa. Ja tässä suhteessa kannustan kyllä kaupunginjohtajaa, elinkeinoyksikköä ja kaikkia tekemään työtä näiden verkostojen kautta ja viemään sitten ikään kuin tätä meidän erinomaista seutukuntaa ja yrityksiä valtakunnan tietoisuuteen entistä enemmän. Ja yksi, mikä itselle tulee mieleen, että käytettäisiin myös hyväksi tätä seutukaupunkiverkostoa, siinä on 57 seutukaupunkia muistaakseni, ja sieltä kautta ehkä lähestytään vähän valtiovaltaakin tietyillä yhteisillä asioilla ja saataisiin pikkusen tätä seutukaupunkiajatusta nostettua eteenpäin valtakunnan aluepolitiikassa, sillä kai se on pakko mainita puoluekannasta riippumatta, että kyllähän menneiden vuosia ja vuosikymmenten aluepolitiikka on Suomessa ollut hyvin pitkälle maakuntakeskuksien tukemista. Kyllä se on Iisalmessakin nähty, että mitä se on tarkoittanut, ja jollakin tavalla pitäisi kyllä näiden seutukaupunkien asemaa pyrkiä nostamaan tärkeämpään rooliin, koska nämä on hyvin pitkälle teollisia paikkakuntia täällä aika usein niiden joko niissä ja niiden ympäristössä on maataloutta ja metsätaloutta, ja minusta tämä maatalous ja metsätalous ei saisi Iisalmen kaupunginvaltuustossakaan unohtua. Ne on erittäin tärkeitä peruselinkeinoja, joiden varassa sitten kylien elinvoima joko voimistuu tai heikkenee, että tämäkin nyt kannattaa Iisalmen kaupunginvaltuustossa tuoda esille. Yksi sellainen tekijä, josta täytyy kyllä julkinen kiitos antaa, on myös se, että Iisalme ja Ylä-Savo on kohdistunut merkittävä arvonimi, vuorineuvoksen arvonimi, jonka Olvi-toimitusjohtaja Lassa Eho sai. Ja jos oikein muistelen, niin ei tämmöisiä arvonimiä kyllä Ylä-Savossa ole liikaa jaeltu. Edellinen taisi olla Yrjö Niskanen Pielavereltä, ja hänkin asui käsittääkseni silloin Helsingissä, että kyllä tämä on melkein verrattavissa olympiakisojen mitaliin. Ja siitä ihan julkinen kiitos siitä työstä, mitä Lassa Eho on tehnyt. Ei pelkästään Olvi hyväksi eikä tuotteiden hyväksi, vaan koko tämän seutukunnan ja brändäyksen hyväksi. Sitten ihan tämmöinen
pieni katsaus tähän varsinaiseen budjettiin, ja kun olen kuunnellut puheenvuoron, niin aika pitkälle samalla tavalla näin tämän nuorten asian kuin Senni Martikainen, että kyllä meidän täytyy nuorten asioihin paljon panostaa, ja tämä huumeiden käyttö ja ne ongelmat, mitä nuorisolla tänä päivänä on, niin ei niille missään nimessä pidä silmiä ummistaa ja todeta ikään kuin, että kyllä ne joku hoitaa. Että kyllä siihen pitää olla niin kuin tiukempi ote, ja aikanaan kokoomus teki täällä valtuustoaloitteen poliisin resursseja. Ei poliisit yksin ratkaise, että tämä on kulttuuriin liittyvä ongelma, mutta kyllä tämä jollakin tavalla tähän pitää nyt voimakkaammin puuttua, ja Iisalmen kaupungilla pitää ainakin minun mielestä olla oma tahto, ja ei se ole niin, että poliisi vaan toteaa, että täällä on poliisia ja asiat hoidetaan. Että kyllä siinä pikkusen pitää panna kovempia otteita, olla sekä pehmeämpiä otteita ja yritetään auttaa ja tukea näitä nuoria, mutta myös kovempia otteita. Että molempia tarvitaan, ja tätä ainakin itse pidän äärimmäisen tärkeänä, ja mä koen näin, että tämmöisen seutukaupungin vetovoima, niin se osittain tulee arkiturvallisuudesta. Ja meidän täytyy profiloitua siinä paremmin, että tämä on turvallinen kaupunki asua. Ja toinen, mikä on tärkeää, että lapset saa täällä koulutusta enemmän kuin keskimäärin muualla Suomessa. Ja siitä etumatkasta pitää kiinni. Ja kolmas on se, että kyllä minun mielestä kaupungin pitää huolehtia siitä, että jokainen nuori saa kesätöitä. Jos ei jostakin firmasta saa, niin kaupungin pitää olla takuumiehenä, että kaikille niille, jotka haluaa kesätöitä, se pitää järjestää. Että nämä muutama kohta on semmoisia ydinkohtia, joita mä toivoisin, että vietäisiin vahvasti porukalla sitten eteenpäin. Yksi semmoinen, mihin puutun itsekin, johon täällä on sivuttu monta kertaa, on tämä tuleva hyvinvointialue, joka aloittaa sitten 2023, niin itse noita lukuja kattelin, niin verotulot taitaa olla Iisalmen kaupungille 80 miljoonaa ja valtionosuudet 65 miljoonaa. Ja sitten kun katsoo, mihin me ajaudutaan sen jälkeen, kun tämä hyvinvointialue aloittaa, niin jos mä nyt oikein niitä kattelin, niin siis tämä on verotulot ja valtionosuudet. Niin sitten on verotulot ja valtionosuudet putoaa 60 miljoonaa, niin sinne tulee äkkiä, jos laski oikein, niin noin 84-85 miljoonan pudotus. Se on aika rankka, ja toimintamenot, jos katselin niitä, niin oliko se joku 80 miljoonaa putoa. Että toivotaan, että nuo luvut, mä vähän ihmeessäni katselin niitä, kun ne on positiivisia. Että toivotaan, että se oikeasti pitää paikkansa sillä, niin kuin me tiedämme täällä, että kun ikäluokat vähenee, niin valtionosuudet vähenee, ja sitten putoaa vielä nämä valtionosuudet pois ja verotulot, ne on aikamoinen pudotus. Ja kun Jouni Toppinen taisi täällä näistä puskureista puhua, niin voi olla, että niitä oikeasti tarvitaan. Ja itse en tähän koulukeskusteluun sen kummemmin halua ottaa osaa, mutta noita lukuja vilkaili, niin se tämä kulttuurikeskuksen remontti ja jäähalleista puhuttiin, niin se taitoi olla yli 30 miljoonaa kaiken kaikkiaan, jos mä oikein katselin noita lukuja. Niin siinä mielessä, kun puhutaan näin isoista investoinneista ja ajatellaan, mikä on isomme veronmaksajien kantokyky tulevaisuudessa, niin olen kyllä sitä mieltä, että hyvä hallintotapa olisi, että kaikki investoinnit käsitellään samassa kokouksessa ja investointisuunnitelma, niin vasta silloinhan me päästään semmoiseen tilanteeseen, että itse kukin puolueen valtuutettu voi sitten tehdä omia valintoja. Mutta jos niitä isoja investointeja käsitellään pitkin vuotta, niin se ei ole oikea vertailukohta. Koska nythän täällä tulee vasta tämä investointipaketti esille, että minusta tästä hyvästä hallintotavasta pitäisi pitää kiinni. Kiitoksia. Ja Jouko Tossavainen, jonka jälkeen Ryhäsen Esko. Kello on 35. Tässä välissä sanon, että meillä on se jouluruoka tuossa nyt puolesta kello 20, niin yritetään tämä talous- ja toimintasuunnitelma saada vähän ennen 8 mennessä valmiiksi. Käydään syömässä ja pidetään pieni tauko, ruokatauko, ja jatketaan sitten kokousta. Että jatketaan mahdollisesti tätä talous- ja toimintasuunnitelmaakin, jos ei nyt saada ennen 8 pulkkaan tätä. Ole hyvä. No niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tässä on tullut useissa puheenvuoroissa esille hyvin selvästi, ja onhan se tietty jo ajat sitten, tämä Iisalmen kaupungin korkea investointitaso, se kysyy paljon rahaa. Itse olen kiinnittänyt tähän liittyen yhteen yksityiskohtaan viimeisten viikkojen aikana huomiota, ja tässä se nyt sitten tulee. Nyt kun on sote-kuntayhtymässä
yhtiössä, jossa on 19 miljoonaa velkaa. Ja on todettu ja ennustettu, ja varmaankin paikkansa pitää, että jos siellä jatketaan sitä kampushanketta niin niissä suunnitteluissa muodossa, niin ensi vuoden lopussa siellä on 28 miljoonaa velkaa. Siitäkään ei ole mitään selkoa eikä varmaa tietoa, kenenkä syliin se loppupelissä siellä on olemassa se 3+1 vuotta vuokrasopimus, mikä ilmeisesti syntyneen, mutta ei ole tietoa, kenenkä syliin se nuo kiinteistöt viime kädessä kaatuu. Ja se yksi kysymys, mihin minä olen kiinnittänyt huomiota erityisesti, niin siellähän on suunnitteilla 160 henkilöautolle parkkihalli. Kaksikerroksinen parkkihalli, jonka hintalappu on noin 5 miljoonaa euroa. Vääjäämättä herää kysymys, tarvitaanko me semmoista parkkihallia siellä. 160 autoa, se on hirmu määrä autoja. Ja näin perusteineen, taikka perusteita annan lisää sillä tavalla, että silloin kun tämä parkkihalli on suunniteltu, niin asiakaskäyttäytyminen on ollut kokonaan toisenlaista. Nyt siellä on pala palalta siirretty Kuopioon erilaisia palveluntarjoamismuotoja. Siellä on vielä kuvantaminen, laboratorio, lääkäri vastaanotto. Itse olin siellä viime perjantaina noin 4 tuntia 3 eri tutkimuksessa. Seurasin sitä parkkialueen käyttöä, tämänhetkistä talvikäyttöä. 9 autoa oli sillä enemmillä. Se alhaalla oleva parkkialue oli täysin tyhjä. Onko se sitten henkilökunnalle tai kelle se on suunniteltu, mutta haluaisin ottaa esille sen, että tämä potilaskäyttäytyminen on muuttunut olennaisesti sillä tavalla, että niin minä kuin kuka tahansa tilaa laboratorioon netin kautta ajan, se saa sen 10 minuuttia, lääkärille 20 minuuttia, sillä tavalla homma pyörii jouhevasti, ei tule parkkialueelle tungosta. Eritoten olen kuullut puhuttavan vielä siitä, että tämä Meijerikatu 1:n tilanne, se rivitalo mikä siinä nyt onkin, niin sitä on jossakin yhteydessä suunniteltu, että se joko puretaan. Valtavan hieno parkkialue, sopii kymmeniä ja kymmeniä autoja siihen. No, niin tai näin, niin haluaisin tällä sitä, että otettaisiin se parkkihalli, kallis parkkihalli, niin uudelleen ajatteluun. Ymmärrän hyvin sen, että se on ehkä ollut sen aikaisessa tilanteessa valtion rahoituksen yhtenä ehtona. Ymmärrän hyvin, että se on ollut rakennusluvan ehtona. Mutta meillähän on valtuutetuilla valta muuttaa sitä tilannetta esimerkiksi kaavan muutoksella. Ei se sulje ollenkaan pois. Se saattaisi aivan hyvin olla, että tässä olisi järki-idea. Mehän valtuutetut tietenkin siitä yhdessä päätämme, mutta pidän asiaa erittäin tärkeästi harkittavana ja mietittäväksi sen, ettei vaan synny turhia investointeja. Rahasta on tiukka, olipa niin tai näin. Tässä vaiheessa ei mitään muuta. Keskustapuolue uutena kaupunginvaltuutettuna haluan toivottaa virkamiehille hyvää joulua, kiittää kuluneesta vuodesta, hyvästä työstä. Samoin haluan kiittää yhteistyöstä eri valtuutettuja, ja ennen kaikkea Iisalmen kaupungin henkilökuntaa. Se on niin kuin tärkeä voimavara, jota pitää muistaa arvostaa ja kiittää ja kunnioittaa. Kiitoksia paljon. Kiitoksia. Ja tässä on tosiaan nyt 3 puheenvuoroa. Ryhänen Esko, Kirsi Niva ja Tiina-Liisa Liukkonen. Niin sopiko, että käydään nämä puheenvuorot läpi ja pidetään sitten se pieni tauko, koska me ei saada tätä nyt pykälää nujittua siihen ennen 8. Sopii varmasti. No niin. Esko, ole hyvä.
Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja hyvät kaupunkilaiset. Kuulun kyllä valitettavasti siihen porukkaan, enkä valittele edes, että koen Iisalmen kaupungin hyvänä paikkana ja vahvana talouden osaajana. Nämä kaksi valtuustokautta on olleet positiivisia, niin haluaisin tietää, missä tässä lähistöllä on semmoinen kunta tai kaupunki, joka pystyy tarjoamaan alle 2000 euron velkataakalla ja Keiteleen kanssa pienimmällä veroprosentilla samanlaisen palvelupaketin. Se on erittäin hyvä saavutus ja siitä kaikille virkamiehille ja valtuutetuille erittäin suuri kiitos, että tämän olemme pystyneet tekemään. Tässä esimerkiksi Varkaus, joka on samankokoinen, 15 200 euroa henkeä kohti on velka. Niin ei meidän pitäisi nyt lähteä sille polulle, että me olemme huonoja. Me olemme erittäin hyviä, se on tosi asia. Mutta kyllä haasteita riittää meillä aivan riittävästi. Tämä sote, kun syntyy, niin kukaan täällä ei ole sanonut, että täältähän lähtee myös vähintään saman verran palvelutarpeita rahoittavaa pääomaa poikkeen, että Kuntaliiton arvion mukaan kunnat pärjää siinä 1,3%, että ne palvelut siirtyy täältä poikkeen. Ja sitten ei ole joka vuotista loppuvuotta, että tarvitaan 1,5-2 miljoonaa lisää rahoitusta. Se myös poistuu. Se on erittäin merkittävä asia. Ja sitten tästä investoinnista, niin sitäkään minä en ymmärrä, että ne niin kuin on ainoastaan menoja, mutta minun tietojeni mukaan työntekijät maksaa tänne veroja ja työnantajat maksaa tänne yhteisöveroja. Niin kyllä minä olen sitä mieltä, että myös nämä pitäisi silloin investointisuunnitelmassa näkyä, kuinka paljon sieltä tulee verotuloja tavallaan takaisin. Se olisi tärkeä tieto siinä mielessä. Ja tämä haasteiden lista on sitten tämä Servika, jos se nyt tullo, niin kaikki tukipalvelut ja sitten ravintotalouspalvelut ja niin edelleen, jos ne siirtyy sinne ja jos käy se pahin skenaario, että rekalla tuu vaan tänne ruuat ja sieltä hoidetaan sitten merkittävällä osalla myös tukipalvelut. Tänne oli tulossa semmoinen kuin Aapa-hanke, mutta se silloin tyssättiin lähes puolta kalliimpana kuin tämä nykyinen systeemi. Siinä pitäisi sitten olla erittäin tarkkana sekä virkamiesten että valtuutettujen, että tämä ei toteutu. Täältä niitä työpaikkoja lähtee voimakkaasti. Nyt jos luvitte, toissa päivänä oli tieto, että Kuopioon on muuttanut Iisalmesta 550 henkilöä. Ja nämä virrat pitäisi saada poikki. Ajatelkaapa, jos nämä olisi jäänyt vaikka puolet muuttamatta, meillä olisi erittäin positiivinen väestökehityskin, että näihin pitäisi nyt löytää hyvä jälkikoira, että me voitaisiin tälle asialle tehdä jotain myönteistä. Mutta kiitän teitä valtuutetut ja virkamiehet. Hyvä on ollut työskennellä. Henkilökohtaisia tappeluita ei ole ollut. Joskus vähän on kahahtanut nämä riidat näissä investoinnissa ja tämän tyyppisissä asioissa. Mutta näin pitääkin olla. Ja toivotan teille omasta puolestani hyvää jaksamista ja hyvää, lämmintä, sydämellistä tulevaa vuotta. Kiitoksia paljon. Ja Kirsi Niva. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut.
Minä tuossa mietiskelen, että mitä minä sanon, kun minä niin mykistyin tuossa yhdessä vaiheessa, että mä oikein tiennyt, mutta tässä on ollut tosi paljon hyviä puheenvuoroja. Ja kiitos erityisesti Sennille ja Markulle, että otit tuon nuorten tilanteen esille, että se on niin kuin varmasti meillä yhtenäinen huoli niistä, että saadaan niin kuin tämä tilanne täällä niin sanotusti haltuun ja paremmaksi. Ja veroprosentista kiitos meille, että emme sitä nostaneet ja nyt pitää nauttia sitä tästä tilanteesta, kun en valitettavasti ole niin optimisti, että se jatkusi. Mutta minä sanon ihan suoraan, että minä en ymmärrä politiikasta mitään. Mutta sen minä ymmärrän, että tosiasiat pitää tunnustaa. Ja me on tehty silloin 5 vuotta sitten niin päätös niin aika erilaisilla luvuilla tästä kouluverkkoratkaisusta. Niin kyllä meidän pitää pystyä tunnustamaan myös ne tosiasiat tällä hetkellä. Ei siinä. Kiitoksia kaikille. Hyvää vääntä ollut tänä vuonna. Kiitoksia. Ja Tiina-Liisa, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. En malta olla sanomatta tietysti tästä asiasta, että päätöstenhän tulee vasta tulevaisuuden todennäköiseen skenaarioon nähden. Eli mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan. Eli mihin maailmaan meidän pitää tämä toiminta ja tietysti erityisesti nämä investoinnit sitten mitoittaa. Ja sanoisin vaan, että se ei ole pelottelua, jos todetaan tosiasioita. Ja yksi tosiasia on se, että jos meillä on tällä hetkellä koulutuksen piirissä 2073 lasta, ja sitten meillä on niitä noin 6 vuoden päästä 1727 lasta, se on 17% vähemmän. Ja se on fakta, koska ne lapset on jo syntyneet. Ja toinen asia on se, että meillä on tällä hetkellä 7-vuotiaita lapsia, 233. Ja nyt niitä syntyy 150. Se on 36% vähemmän, ja se on myös fakta. Ja tätä tosiasiaa me emme vain voi väistää, kun me puhumme investoinnista ja puhumme kouluverkosta. Ja kyllä, kouluverkkopäätökset tehtiin 5 vuotta sitten, mutta maailma on sitä muuttunut. Ja vain vastuullista päätöksentekoa on se, että otetaan ne faktat huomioon, jotka on jo käsitelty. Tai mitkä on niin kuin käsillä, me tiedämme. Ja tämä on varmaankin se iloinen keskustelu, johon me sitten ensi vuonna pääsemme kaikkien näiden investointien ja muiden osalta vielä tässä niin kuin käsittelemään. Ja siinä tulee meillä monta päätösasiaa vastaan. Täällä on jo esitetty, että onko jäähalli yhtä arvokas kuin koulut on tai muuta, mutta silloinhan meitä pitää arvioida, että paljonko sillä jäähallilla, jos sillä on 2000 käyttäjää viikossa ja paljonko sitten jollain muulla on, niin näitähän sitä joudutaan sitten arvottamaan, että minkälaisia käyttäjämääriä ja ketä kaikkia se hyödyttää, koska kaikkienhan meidän etu on se, että me tehdään sellaisia päätöksiä, jotka hyödyttää iisalmelaisia mahdollisimman laajasti ja niin kuin edistää hyvinvointia. Se on meidän kaikkien yhteinen tahtotila, ja sitä ei varmaan kukaan kiellä, mutta tässä puhuttiin sitä isosta kuvasta, että sehän meillä vaan pitäisi olla yhteinen, että me ymmärretään, että mihin me ollaan menossa. Eli maailma muuttuu, hyvät ystävävaltuutetut, ja meidän on vaan sitten niin kuin elettävä sen mukaisesti. Voin sanoa vaan tähän loppuun, että voihan mörkö, älä ole pöllö. Kiitos. Kiitoksia paljon. Ja nyt on tilanne sellainen, että keskeytetään kokous 1/2 tunniksi. Sopiiko, että palaamme 20 yli, 1/2 tuntia varmaan riittänee, niin jatketaan tätä 147 pykälän käsittelyä sitten. Eli 8:20 jatkuu kokous. Kiitos.
kaupunginvaltuuston kokous jatkuu. Onkohan siellä mahdollisesti vielä jotain ruokailemassa, että jos vielä hihkasette ovelta? On siellä vielä jokunen ihminen, mutta sieltä rupeaa tulemaan. No niin, mutta me kuitenkin vielä jatkamme tätä talous- ja toimintasuunnitelman käsittelyä, koska pykälä jäi meillä kesken. Ja kävimme kovasti yleiskeskustelua, jota emme vielä tietenkään ole päättäneet. Eli vieläkö valtuutetuilla on tähän yleiskeskusteluun puheenvuoropyyntöjä? Vielä puuttuu kymmenkunta. Vielä puuttuu 10. 10 puuttuu. Laskin. Okei. Okay. 10 puuttuu. Mitäs nyt? Käypä katsomassa. Haluatko näyttää valtuuston tänne tuonne? Lopuksi otetaan sitten, kun on tämä käyty läpi. Joo. Kyllä, puuttuu kymmenkunta. Kymmenkunta puuttuu. Ja olen pahoillani siitä, että oli jouluruokailu vähän nopea. Meitä on kuitenkin yli 40 tuolla 50 syömässä, niin jospa kuitenkin pääpiirteettä ehitti. Olemme 4 tuli. No niin. Sinun pitäisi melkein suorittaa nimenhuuto uudelleen, kun nyt osa ei ole tullut paikalle. Missä? Niin tuolla. No niin, odotellaan hetki. Eestilä Markku puuttuu tuosta reestä. Laskepa tiedä sinä tarkka määrä. Eestillä Markku ainakin puuttuu. 38, 5 puuttuu. Mutta mulla voi heittää, harittaa. Odotellaanhan vaan, ei autako otta. Niin, mä en puhu vielä virallisesti. Vaan muuten vaan huutelin. Kannattaa pitää nimenhuuto, jos ei tule kaikki paikalle, ihan sen takia, että ei ole sanomista sitten. Joo. Ihan nopeasti. Markun tavara tuntuu se muuten. Äkkiä tuntuu se. Pidetäänkö sen nimenhuuto? Mä otan sen tähän jo. Joo. Se tuli 2. Mä saan 42. Eestilä Markku puuttuu. Odotellaanko vielä? Nyt tuli Tiina Karjakki vielä. Vielä 1 puuttuu. Näkyykö Eestilä Markkua siellä? Voiko joku hänelle soittaminen? Mitä? Joo. Paljonko sait? Mä sain 40, mutta lasit sä katiin. Mulla meni Sinikan kanssa sekaisin.
Suoritan nimenhuuto, niin ei ainakaan jää epäselvästi. No niin, eli tässä nyt ei ole ihan varma tästä kokoonpanosta, niin suoritetaanpa nimenhuuto, niin tietää, kuka täältä vielä puuttuu. Eestilä puuttuu, joo, no niin. Eestilä. Ei ole paikalla. Veronen. Hanketo. Hartikainen. Haukka. Hirvonen. Itkonen Prilli. Karhu. Karhu Tiina. Kauppinen. Ja Kauppinen Sanna. Kekkonen. Knuutinen. Korolainen. Korolainen Kauko. Rautio. Kyyriäinen. Liukkonen. Martikainen. Mäkäräinen. Niva. Partanen Jarkko. Partanen Kalevi. Peltola. Pietikäinen. Pirhonen. Kärkkäinen. Pitkänen. Pulkka. Puurunen. Puustinen. Pöyhönen. Karttimo Kröker. Roponen. Ryhänen Esko. Ryhänen Jukka. Rönkkö Heikki. Rönkkö Jani. Rönkkö Kullervo. Tikkanen. Toppinen. Tossavainen. Väänänen. Ooman. Paikalla. Eestilä. Elikot kaksi nyt paikalla. Eestilä on poissa. Varmaan tulee, mutta verkkaat on poissa. No niin. Markkuhan äsken pitikin tuossa oman puheenvuorossa, joten varmaan voidaan jatkaa. Eli äsken kävimme yleiskeskustelua ja olisinkin kysynyt, että vieläkö halutaan jatkaa. Eli Pertti Pitkänen, ole hyvä. Ja Markku Eestilä tuli paikalle. Hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, ensinnäkin Jarkko Partanen voi rauhoittua, pelottelu ei jatku enää. Niin miksi tuli tähän takaisin, niin johtuu siitä, että tuo puheenjohtaja antoi tuossa ruokatauon aikana minulle ammatillista valmennusta tässä politiikasaralla ja kertoi, että ponsiesityksessä ei voi esittää sen tyyppistä, niin kuin mitä mä esitin sen lisäpykälän sinne siihen ponteen tästä kouluverkkotarkastelusta. Näin ollen minä vedän meidän ponsiesityksen pois. Ja jätämme tältä osin niin kuin kohtalomme keskustan ponsiesityksen haltuun. Herra meitä siunatkoon. Samalla toivotan kaikille hyvää loppukokousta ja loppuvuotta. Kiitoksia. Ja haluan tarkentaa, että meidän hallintosäännöissä tosiaan toistamiseen toivomus ponsessa on, että tämä ei saa olla ristiriidassa valtuuston päätöksen kanssa, eikä muuttaa tai laajentaa sitä. Eli emme voi sitä 2018 vuoden palveluverkkoa lähteä uudelleen avaamaan. Niin sen takia tämä keskustan esitys oli neutraalimpi, tämä ponsi. Hyvä. No niin, mutta vieläkö on muita? Toppisen Jouni. Joo, minä ajattelin, että lopuksi olisi sitten otettu se, kun käydään läpi tämä pääluvuittain, ennen kuin tehdään päätös. Okei, no niin, selvä. Eli haluat kuulla. Eli keskusta Iisalmen valtuustoryhmä teki ponsiesityksen. Tulevien vuosien investointiohjelmasta keskustellaan ensi vuoden aikana uudelleen uuden valtuuston ja toimielinten voimin ja yritetään löytää kestävä investointitaso. Uudelleen, no. Uuden valtuus tarkoitti varmaan tätä nykyistä. No, pitäisikö siihen laittaa sitten, että uuden valtuustokauden. Nykyisen, voisiko olla? Nykyisen valtuusto. Joo, pienellä fiilauksella. Palaan tuohon sitten, kun päätöstä ollaan tekemässä.
No niin, ja nyt jos talous- ja toimintasuunnitelmaa käytäisiin pääluvuittain läpi, jos teille herää jostain pääluvusta kysymyksiä, niin virkamiehet voi niihin vastata. Eli ensimmäisenä on kaupunginjohtajan katsaus, se lienee, pitää paikkansa, mitä siellä on. Sitten mennään yleiseen osaan, pääluku 1, Iisalmen kaupungin organisaatio. Niin tähän sivulla 4 tulisi pieni tekninen korjaus tuohon meidän, mikä se olika siihen taulukkoon? Organisaatiokaavio. Joo, organisaatiokaavion. Eli oliko se tuo hyvinvointijaostojuttuja? Niin. Joo, että niitä vaihdetaan. Sopiiko teille tämä? Sivulla 4. Siihen on jäänyt vanha organisaatiokaavio, niin laitetaan siihen uuden hallintosäännön mukainen organisaatiokaavio. Semmoinen pieni tekninen korjaus. Sopii. Ja sitten pääluku 2, Iisalmen konserni. Niin pyydän, että sitten nostatte käsiä ylös ja voi kysyä. Pääluku 3, toimintaympäristö. Pääluku 4, talouden kehitysnäkymät. Pääluku 5, Iisalmen kaupungin talous. Näistähän paljon keskusteltiin jo tuossa. Pääluku 6, kaupungin strategia. Pääluku 7, riskit ja riskien hallinta. Sitten mennään talouden hallintaan. Pääluku 8, talousarvio ja taloussuunnitelma. Pääluku 9, käyttötalous lautakunnittain. Pääluku 10, investointiosa. Ja pääluku 11, Iisalmen vesiliikelaitos. Eli hyväksymme tämän tältä osin. Ja sopiiko kaikille, että tämän keskustan valtuustoryhmän ponsiesityksen lisäisimme tähän? Yksimielisesti sopiiko tämä teille? Ei näy puheenvuoroja. Joten tällä ponsiesityksellä täydennettynä tämä pykälä on loppuun käsitelty. Mennään pykälään 148, virka- ja tehtäväluettelon päivittäminen 01012022. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun ja hyväksytään kaupunginhallituksen päätösehdotus. Mennään pykälään 149, määrärahamuutokset Iisalmen vesiliikelaitoksen 2021 talousarvioon. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten hyväksytään kaupunginhallituksen päätösesitys. Mennään pykälään 150, kaupunkistrategian päivittäminen. Avaan keskustelun ja Juho Pulkka. Arvoisa puheenjohtaja, olemme juuri hyväksymässä uutta kaupunkistrategiaa. Kuntalain 37 mukaan meillä täytyy olla sellainen, ja sitä ollaan itse asiassa hyvin vuosien aikana noudatettu, ennen kuin se oli tarkasti lakiin kirjattukin. Kuntastrategian kuluvia osa-alueita ei ole syytä lähteä luettelemaan, sillä ne löytyvät esittelytekstissä. Kuntastrategia, vaikka se voi kuulostaa tylsältä, on kuitenkin keskeisimpiä kaupungin toimintaa ohjaavia asiakirjoja. Ohjausryhmän puheenjohtajana on tätä ollut antoisa työstä. Kuvaavaa lienee se, että viimeisimmässä ohjausryhmän kokouksessa kirjaimellisesti viilasimme pilkkua, kun mietimme, miten sanan painot ja ajattelun myötä muuttuvat.
Ohjausryhmä on siis ollut varsin yksituumainen ja kaupungin viranhaltijat ovat asiaa hyvin valmistelleet. Kiitos kaikille työskentelyssä mukana olleille panoksestanne. Aivan valmista kuitenkaan valitettavasti emme saaneet. Juuri hyväksytyn talousarvion on kirjattu päälinjat, mutta toimenpideohjelmat ovat aikataulusyistä laadittu pitkälti aiemman strategian pohjalta. Toimenpiteiden ja mittariston päivittäminen uuden strategian mukaisiksi käynnistetään päätöksemme jälkeen ja etenee vuoden 2022 aikana. Vuoden 2023 talousarvio laaditaan sitten kokonaisuudessaan uuden strategian mukaan. Muuttuva toimintaympäristö haastaa strategiamme tai sitä, että sitä tulee olla myös valmis muokkaamaan. Näin teimme pari vuotta sitten, kun strategian päivittämisen yhteydessä muun muassa asukasluku, tavoite oli meillä hieman yläkanttiin, niin siellä sitten varovaisesti viilattiin varovaisemmaksi. Kunnianhimoa täytyy kuitenkin olla, mutta tavoitteet on syytä asettaa sellaisiksi, että ne voidaan aidosti tavoittaa. Olen esitettyyn strategian tyytyväinen ja toimintaympäristön muutos ja aika meille näyttää, minkälaisia päivityksiä siihen sitten saamme aikanaan tehdä. Uuden strategian mukaan Iisalmi on Suomen ihmeellisin kaupunki. Tämä kuulostaa hyvältä lupaukselta, ja tämän toteuttamisessa tarvitaan meistä jokaista. Kiitoksia. Ja en näe muita puheenvuoropyyntöjä, joten päätän keskustelun ja hyväksytään kaupunginhallituksen päätösesitys. Mennään pykälään 151, luovutushintojen vahvistaminen 7. kaupungin osan kortteliin 5. Avaan keskustelun. Ei puheenvuoropyyntöjä, päätän keskustelun ja hyväksytään kaupunginhallituksen päätösesitys. Ja sitten mennään pykälään 152, Suomen Kuntaliiton valtuuskunnan vaali. Ja tässähän annetaan ääni listanumerolle, ei henkilölle. Ja vaali toteutetaan suljettuna lippuäänestyksenä ja nämä äsken valitut pöytäkirjan tarkastajat toimivat äänten laskijoina. Haluaisiko Tiina kertoa nyt, miten tämä juoksutetaan läpi tästä? Eli äänestys on näin päätetty, että se on suljettu lippuäänestys. Joo. Kuuluuko? Suljettu lippuäänestys. Meillä on äänestyslipukkeet. Jokainen kirjoittaa tähän tämän ehdokaslistan numeron, ketä äänestää ja saa äänestää myös tyhjää. Tämä ehdokaslista on tuossa puhe, mikä koppi tuo nyt on. Ei ole äänestyskoppi kuitenkaan, mutta siinä se on se lista, että siitä näkee myös nämä listat. Ja Eeva ottaa nämä äänestysliput. Ja vuorotellen noustaan tuolta portaista aakkosjärjestyksessä, kun mä sanon nimen. Kirjoitetaan tuossa kopissa tämä numero tähän. Ja sitten mulla on tämä jo perinteiseksi muodostunut tämä, mikä tämä nyt on, rasia, johon sitten tivutetaan tämä äänestyslippu. Ja sen jälkeen tässä tulee sitten semmoinen jalottelutauko, eli käänteen laskijat tulee tänne ylös. Ja lasketaan rauhassa sitten tämä äänestystulos, että muut voi sen aikaa sitten jalotella. Ja taittakaa se äänestyslippu, niin vaalisalaisuus myöskin säilyy tuonne, kun puotatte sen tuonne. Joten aloitetaan äänestys. Ihan hetki, mä otan tuolta. Eli mä rupean huutaa aakkosjärjestyksessä nimiä, niin osaatte jo sitten vähän tuonne mennä asemiin. Tuossa on ensin entinen, tuossa on uusi sitten ja kynä. Laita tuosta vaikka noin molemmat kynät siihen. Tuohon noin, niin siinä sitten. Ja tuolta kun nousette, niin aina tuolta portaista voitte sitten laskeutua. Eli tänne ylös, yksi kerrallaan saa olla ylhäällä. Eli se äänestyssalaisuus säilyy, niin Eevan luota ylös ja sitten tuolta toiselta puolelta alas. Yksi. Just. Otas. Joo, tämä on yksi äänestyslippu. Siinä on kaksi yhdessä.
No. Äänteen laskijat lähinnä, mutta todistajien läsnä ollessa ei tule. Nyt se on taitettu ja pannaan sinne, eikö niin? No niin, eli ensimmäinen oli Markku Eestilä. Mä aloitetaan niin Eestilä Markku. Eronen Tuomo. Haanketo valmistautuu. Hartikainen Seppo Haakedon jälkeen. Ja Hartikaisen jälkeen Haukka. Haukan jälkeen Hirvonen. Hirvosen jälkeen Itkonen Prilli. Itkonen Prillin jälkeen Karhu Petri. Karhu Petrin jälkeen Karhu Tiina. Karhu Tiinan jälkeen Kauppinen Kyösti. Kauppinen Kyöstin jälkeen Kauppinen Sanna. Ja sen jälkeen Kekkonen Anne. Kekkosen jälkeen Knuutinen. Knuutisen jälkeen Korolainen Kauko. Ja sitten oli Rautio. Rautio jälkeen Kyyriäinen. Kyyriäisen jälkeen on sitten Liukkonen. Ja Liukkosen jälkeen on Martikainen. Martikaisen jälkeen Mäkäräinen. Ja Mäkäräisen jälkeen Niva. Nivan jälkeen Jarkko Partanen. Jarkko Partasen jälkeen Kalevi Partanen.
Ja sitten on Peltola Kari. Ei, kun mä oon tässä. En mä voi lähteä. Peltolan jälkeen on Pietikäinen. Sitten on Pirhonen Pietikäisen jälkeen. Pirhosen jälkeen Kärkkäinen. Kärkkäisen jälkeen Pertti Pitkänen. Pitkäsen jälkeen Pulkka. Siinä. Sitten on Puurunen. Ei ole nämä. Puurusen jälkeen Puustinen. Puustisen jälkeen Pöyhönen. Pöyhösen jälkeen Kartimo Kröker. Sen jälkeen Roponen. Sitten on Ryhänen Esko. Ryhäsen jälkeen on Jukka Ryhänen. Kiitos. Sitten on Rönkkö Heikki. Sen jälkeen Rönkkö Jani. Sitten tulee Kullervo Rönkkö. Sitten on Ensio Tikkanen. Toppinen valmistautuu. Sitten on Tossavainen. Tossavainen tulee. Seuraavana Väänänen. Ja Kati Oman. Ja pöytäkirjan tarkastajat, äänten laskijat Petri Karhu ja Seppo Nuutinen voivat tulla. Tässähän se pitää tehdä sääntelaskut siihen. Mä voin mennä vaikka tästä niin vähän sen. Vahtuuko se siihen? Me voidaan. No nyt on Kati. Tässä voi laskea. Päästään laskemaan. Pannaan joka... Mikä 43? Tässä pitäisi olla nyt 43. Onko missä mä lasketaan? Tuossa, pöydässä. Nyt siitä puuttuu vaan. Tarvitteko paperia? Pannaan vain piikkaa sinne. Joo.
Ihan rauhassa tehkää se, laittakaa. Te voitte jalotella, jos te haluatte, saa toki istua. Ja tässä kestää nyt hetki, että tehdään tämä. Kestän pykälän numero oli, oliko sulla se siinä? Tämä on 152. 152? Joo. Joo. Tässä on Tiina nämä tyhjät, jotka laitamme tänne. Joo. Vaan tota. Missä kaasi on? Näytäpä. Mä en saa täältä heijastettua sitä tuonne seinälle. Mulla on vähän semmoinen tunne, että se tulos, että sitten voidaan vaan lukea se tästä. Nyt kun se on tässä ja sitten tuolla esityslista, niin mun tässä noita lähtee väätänä näpeltä. Sitten meillä häviää kaikki näkyvistä. Eikä tuo, tämä menee näin. Tästä tulee tämän näköinen tulos. Okay. No niin, tämmöinen. Niin mä voin tuosta lukea, että ääniä näin paljon ja sitten on se suhteellinen. Yksi on täysin epäselvä. Joo, no sitten tulee hyvä pysy. Vai mitä sille tapahtuu? Äänestyslippu hylätään, jos esim. Äänestyslippunumero ei vastaa yhdenkään ehdokasta numeroa. Tyhjät ja hylätyt äänet. Onko siinä ollut huono kynää siinä yhdessä? Pitäisi eritellä tyhjät ja hylätyt äänet. Mahdolliset tyhjät ja hylätyt. Mä pistän ne samaa. Tässä, tää kun tulee täältä, mä sit kopsaan sen sinne, niin ne voisit erotella siihen vielä. Joo, mutta kun ei se voi. Kaksi on yhteensä, yksi ja yksi. No niin, yhteensä on 43. Niin, eli silloin 43 piti käydä äänestämässä.
No niin, eli jatketaan kokousta. Luetko sinä tämän tuloksen vai minä? Minä sanon, että voit luetella sen. Niin, minä luettelen. No niin, ja nyt on äänestystulos selvillä ja hallintojohtaja lukee tulokset. Ehdokaslista numero 2, 13 ääntä. Ja äänestystulos, eli tämmöinen luku, 6401, ehdokaslista numero 3, ääniä 5, luku, tai äänestystulos 2462, ehdokaslista numero 4, ääniä 6, tulos 2955, ehdokaslista numero 5, ääniä 7, tulos 3447, ehdokaslista numero 6, ääniä 3, äänestystulos 1477, ehdokaslista numero 7, ääniä 2, äänestystulos 985, ehdokaslista numero 8, ääniä 5, äänestystulos 2462 ja tyhjiä ääniä 1, hylättyjä ääniä 1. Siinä se äänestystulos 985. Vaalitulos merkitään pöytäkirjaan ja päätetään pykälä 152. Kysyn. Mennään pykälään 153, sidonnaisilmoitusten tarkastaminen. Avaan keskustelun. Ei puheenvuoropyyntöjä, joten merkitään. Merkitään nämä tietoon saaduksi, ja tämä on tarkastuslautakunnan päätösesitys. Mennään pykälään 154, valtuustoaloite Moposuorasta. Markku Rautio. Arvoisa puheenjohtaja, hyvä valtuusto, kiitoksia hyvästä valtuustoaloitteesta. Tämä on sillä tavalla erilainen valtuustoaloite kuin mitä moni muu, mitä tuolla teknisessä lautakunnassa olemme joutuneet käsittelemään, että tässä meidän kaupungin nuorille ollaan tekemässä jotakin aika monessa valtuustoaloitteessa tai asiassa, mitä teknisessä lautakunnassa käsitellään, niin rajoitetaan nuorten toimintaa. Viimeksi lautakunnassa päätettiin suojella uimahyppypuu, jota tuolla Koljon vierellä nuoret on käyttänyt, ja sillä tavalla estää sen puun käyttö sitten nuorilta. Ja nyt sitten ensi keskiviikkona puhutaan taas siitä, että pitäisikö liikennöintikeskustassa kieltää. Ja vähän on joskus leikilläni sanonutkin, että sitä ulkona liikkumiskieltoa tässä vielä odotellaan, että milloin sitäkin ehdotetaan. Mutta viimeksi, kun teknisessä lautakunnassa käsiteltiin tätä Moposuora-aloitetta, niin kukaan paikalla olleista ei osannut sanoa, että mitä nämä useat kunnat, joista valtuuston puheenjohtaja ja SDP-valtuustoryhmä ovat keränneet palautetta, on. Tässä aloitteessa lukee, että useammasta kunnasta on tullut vain positiivista palautetta.
Ei siis yhtäkään poikkipuolista sanaa mistään. Voisitteko arvoisa puheenjohtaja kertoa, että millä tavalla ja mistä kunnista tätä asiaa on selvitetty? Ja se, miksi mä tätä kysyn, niin tietysti mua huolettaa se, että miten meidän virkamiesvalmistelu oikein toimii, että kun on kuitenkin niin kuin johtava poliitikko asiaa jo selvittänyt ja valtuustoryhmä tätä asiaa selvittänyt ja sitten virkavalmistelussa on päädytty aivan päinvastaiseen lopputulemaan, niin onko meillä niin kuin virkavalmistelussa nyt ongelma tässä vai mistä tässä oikein on kyse? Kiitos. Joo, kiitos. Sen verran voin sanoa, että laitoin tuolle Partasen Pekalle silloin Kontiolahden moposuorasta, oli monta sivua heidän aloite, ja sitten oli toinen kunta, jota mä en edes muista, oliko se joku, mä en muista mikä se oli, mutta joka tapauksessa niistä laitoin niin kuin esimerkit, että minkälaiset niin kuin on olemassa olevia. Ja olen jututtanut myös näitä meidän poliiseja, vaikka he näin vastasi, että tämä ei ole turvallinen, mutta poliiseissakin on myöskin ihmisiä, jotka kannustaa tätä niin kuin moposuoraa rakentamista. Ja jos laitatte Googleen moposuora, niin sieltä tulee heti se Kontiolahti ja se toinen paikka niin kuin esille. Ja monta muutakin. Entäs muuta? No niin. Ei puheenvuoropyyntöjä, joten merkitään aloitteen käsittelytietoon saaduksi. Mennään pykälään 155. Valtuustoaloite luontopolkujen hoitamisesta. Avaan keskustelun. Ei puheenvuoropyyntöjä, joten merkitään aloitteen käsittelytietoon saaduksi. Mennään pykälään 156. Muut mahdolliset asiat kautta valtuustoaloitteet. Ja tässä on keskusta ja STP ilmoittanut aloitteesta. Oliko muilla? Eli ei ole. Eli keskustalta tulee aloitteen kertomaan Partanen Jarkko. Sinä. Joo. Sähköpostilla lähetetty. On lähetetty. Saatte sitä tämän. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Valtuustoaloitteen nimenä on kuntamme ruokapalvelujen vastuullisesti tuotettua ja jalostettua suomalaista ruokaa kaupungin tarjoamissa ruokapalveluissa ja tilaisuuksissa. Valtioneuvoston periaatepäätös 29.6.2016 jo. Julkisten elintarvikkeiden ja ruokapalveluiden hankinnan arviointiperusteista kriteereistä ohjeistaa julkisiin hankintoihin, joiden tuottamisen on noudatettava hyviä tuotantotapoja. Periaatepäätös kannustaa vastuullisiin julkisiin hankintoihin, jotka suomalainen ruoantuotanto ja jalostus parhaimmillaan täyttää. Periaatepäätös täyttää maa- ja metsätalousministeriön lähiruokaohjelman ja luomualan kehittämisohjelman tavoitteet. Esitämme, että kuntamme elintarvike- ja ruokapalveluiden hankintastrategiaan kirjataan vaatimukset ympäristön kannalta hyvistä viljely- ja tuotantomenetelmistä sekä eläinten hyvinvointia ja elintarviketurvallisuutta edistävistä tavoista. Hankintakriteerit tulee päivittää yhteistyössä eri osapuolten, maa-, talous- ja elintarvikeyrittäjät, ruokapalveluammattilaiset, hankinta-asiantuntijat kanssa vastuullisen hankintojen käytännön lisäämiseksi. Elintarvike- ja ruokapalveluiden hankintastrategiassa tulee esittää muun muassa seuraavaa. 1. Kunnalle kautta hankintayhteisölle tarjottavien tuotteiden tulee täyttää alkutuotannosta, elintarvikkeista ja niiden valvonnasta Suomessa olevat lait ja asetukset, EU-standardit ja muut viranomaismääräykset. 2. PK-yrittäjien, ruokapalvelun edustajien ja hankinta-asiantuntijoiden on käytettävä markkinavuoropuhelua ennen tarjouskilpailun käynnistämistä periaatepäätöksen mukaisista vaatimuksista ja niiden sisällyttämisestä tarjouspyyntöihin. 3. Tuotteiden hankinnassa ja valinnassa pitää noudattaa eläinten hyvinvoinnille Suomessa asetettuja edellytyksiä, muun muassa sianlihan tuotannon terveydenhuoltoseurantajärjestelmää, Sikava. 4. Tuotteet
täyttävät Suomen lainsäädännön vaatimukset eläinten tuotantoolosuhteista ja lääkitsemisestä. 5. Hormonien käyttö kasvun edistäjänä on kielletty. 6. Eläinrehuissa käytetty soija tulee olla sertifioitua vastuullisesti tuotettua soijaa. 7. Tuotettavien tuotteiden raaka-aineiden tulee olla alkuperältään jäljitettäviä ja puhtaudeltaan korkealaatuisia. 8. Liha- ja lihajalosteiden raaka-aineiden tulee olla kansallisen ja EU-lainsäädännön mukaisesti PSE-testattuja. Lisäksi esitämme korvaamaan ulkomailta tuotettujen ja sellaisten elintarvikkeiden raaka-aineita, joita ei voi tuottaa Suomessa ja paikallisesti tuotetuilla vastaavilla raaka-aineilla, kuten riisiä on jo korvattu viljatuotteilla. Tällöin ilmastovaikutukset jäävät pienemmiksi kuljetuksien puuttumisen ja vähäisen veden tarpeen vuoksi. Keskustan valtuustoryhmä esittää myös, että samaa periaatetta periaatteet ovat käytössä myös kaupungin omissa tilaisuuksissa. Lähiruuan hyödyntäminen omissa tilaisuuksissa tukee paitsi elinvoimaa, on myös markkinointikeino alueen elintarviketeollisuuden puolesta. Kiitoksia. Ja Sanna Kauppinen. Hyvä puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Aloite talviuintipaikasta. Talviuinti on edullinen, sosiaalinen ja luonnonläheinen harrastus, joka saa veren kiertämään, hormonit liikkeelle ja terveyden kukoistamaan. Laji tarjoaa sekä turvallista ekstriimiä että rentouttavaa mindfulnessia. Talviuintia harrastaa Suomessa jopa 100 000 suomalaista, ja lajin kokeilijoita on jo yli 500 000. Iisalmessa talviuinnin harrastajia on useita satoja. Tarkkaa lukua on vaikea arvioida, koska yhdellä pukutilan avaimella voi harrastaa koko perhe. Avaimia on lainattuna pukeutumistilaan 320 kappaletta. Harrastuksen suosio on ollut voimakkaassa kasvussa. Tänä syksynä uusia avaimia on iisalmelaisille talviuijille lähtenyt jo 44, ja viime vuonna tämä luku oli 100 avainta. Iisalmessa talviuintipaikka on Pursiseuran rannassa. Viime vuonna uintikäyntejä oli naisilla noin 11 000 ja miehillä 1300. Tänä syksynä naisten käyntejä on ollut 3237 ja miesten 444. Ja tämä ero kuvastaa myös nyt ilmitulleen ongelman. Naisten pukeutumistila on ahdas, eikä kaikki harrastajat mahdu sinne vaihtamaan vaatetusta. Osa harrastajista odottaa vuoroaan autossa ja osa jonottaa ulkona. Hyvässä talviuintipaikassa tulisi huomioida turvallisuus, käytännöllisyys ja viihtyvyys. Perusmuodossaan hyvä talviuintipaikka sisältää lämpimän pukusuojan ja avannon. Ehdotammekin, että Iisalmi selvittää yhdessä Iisalmen ladun kanssa talviuintipaikan kokonaistilanteen. Voisiko paikan integroida kaupungin satama-alueen uimarannalle esimerkiksi entistä vanhaa vesilaitoksen rakennusta hyödyntäen? Satama-alueen uimaranta voisi palvella harrastajia ympärivuotisesti ja olisi hyvää lisää ihmeiden Iisalmen harrastustarjontaan. Harrastustoiminta on kansainvälistä ja Iisalmi voisi hyvin tarjota puitteet isommallekin tapahtumalle. Hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ovat kansantaloudellisesti järkevää sijoitustoimintaa. Talviuinti ei vaadi harrastajalta suuria taloudellisia panostuksia ja on siksi jokaisen meidän saatavilla. Iisalmi on monessa asiassa edelläkävijä ja saanut paljon kiitosta harrastusmahdollisuuksistaan. Olkaamme siis edelleenkin monipuolinen kaupunki myös harrastustoiminnan osalta. Tällä päivällä Iisalmessa sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä. Kiitoksia.
Onko mahdollisesti muita asioita? Ei puheenvuoropyyntöjä, joten aloitteet merkitään vastaanotetuksi ja lähetetään edelleen valmisteltavaksi asianomaisiin lautakuntiin. Päätetään pykälä 156. Pykälä 157, kaupunginvaltuuston seuraava kokous. Tässä on nyt pieniä muutoksia ja toivon, että kuuntelette. Eli tässä oli tämä kokousaikataulu vuodelle 2022. Niin maanantai 17. tammikuuta on merkitty kaupunginhallitus alkavaksi kello 15. Mutta se alkaa hivenen aikaisemmin, ehkä kello 14. Puhuinko mä kaupunginhallitus? Niin, kaupunginhallituksen nimenomaan. Kaupunginhallituksen. Joo, ja tässä on Ylä-Savon vesihuoltoselvitys esittely tulossa valtuustolle. Se on ehkä 5-7 illalla, eli kaupunginhallituksen jälkeen. Ja toivotaan, että kaikki valtuutetut tulee siihen. Etälinkkikin mahdollisesti laitetaan, mutta se on erittäin tärkeä tämän meidän kuntien väliseen vesiyhteistyöstä, että me tiedettäisiin, missä mennään, että muut lähiseudun valtuustot on suurin piirtein jo käsitellyt ja käynyt läpi tämän, mutta meille menee tammikuulle. Että semmoinen päivämäärämuutos. Ja seuraava kaupunginvaltuuston kokous on 21. päivä helmikuuta. Että se pitää paikkansa. Mutta muistakaa, tämmöinen lisäys 17. tammikuuta vesihuoltoselvitys esittely valtuustolle. Ja nyt ei kai tässä tänä iltana muuta. Meillä on ollut pitkä päivä ja meillä on ollut erittäin mielenkiintoinen vuosi, haastava. Mutta lähdetään rohkeasti ja reippaasti ja iloisesti kohti uutta hyvinvointialuetta. Ja meillä on vaalit tulossa, muistakaa äänestää ja pidetään toisistamme huolta. Ja kiitos virkamiehille, kiitos valtuutetuille. Ja oikein hyvää ja kaunista jouluaikaa teille jokaiselle. Tavataan sitten ensi vuonna. Kokous on päättynyt. Pöytäkirjan tarkastajat Petri Karhu ja Seppo Knuutinen jää tänne. Ja